Hyvät ystävät, tervetuloa tähän Olkan ja Laurin eduskuntavaalityön avajaistilaisuuteen Pudasjärvellä. Minä olen Jorma Kouva ja toimin vielä tämän vuoden Pudasjärven keskustan kunnallisjärjestön puheenjohtajana, mutta ensi vuonna meillä jatkautuu Vengasaho Jouni ja minä olen sitten varapuheenjohtajana. Ja mukava, että on saatu porukkaa paikan päälle. Ja illan juonosta sen verran, että tämä striimataan tuonne Facebookiin. Yleisöä ei kuvata, puhujia vaan kuvataan, että olkaa ihan rauhassa siinä mielessä. Ja illan juonosta sen verran, että tässä on nyt varattu meidän arvovieraille alustavat puheenvuorot ja sen puheenvuoron päätteeksi voidaan esittää suoraan pari lyhyttä kysymystä ja on sovittu näin, että tuommoinen 10 minuuttia aina pidetään puheenvuoroja ja sitten vaihdetaan puhujia. Terveisiä ja varmaan sulle tehdään sittenkin periä kysymyksiäkin, mutta sä oot varmaan valmistautunut siihen, mutta olepa Juha hyvä ja lähdetään tästä viemään tilaisuutta eteenpäin. Ja rasti on siinä. Rastin kohdalle. No niin, paljon kiitoksia ja tässä vaiheessa jo Olkalle ja Laurille kovat tsempit sitten vaalikampanjaan. Tämä kulunut vaalikausi on kyllä erikoisena vaalikautena, että siinä minun mielestä hyvällä hallitusohjelmalla lähdettiin liikkeelle. Keskusta sai sinne omat tavoitteensa läpi, mutta siinä kävi niin, että oikeastaan se valtiontalouden oletettu liikkumavara käytettiin ensimmäisessä budjetissa jo ja sitten jo seuraavana keväänä tuli korona, joka on vallitsi kaikkia keskustelua ja kaikkia päätöksentekoa 2 vuotta. Ja sitten viime helmikuussa sitten Venäjä teki tämän raukkamaisen hyökkäyksen naapurimaahan ja se on vallinnut sitten kaikkia keskustelua siitä eteenpäin. Ja nyt oikeastaan sen seurauksena on tämä energiakriisi. Ja varmaan kaikissa kahvipöydissä nyt puhutaan tällä hetkellä sähkön hinnasta täällä. Et jos me katsotaan isossa kuvassa tämän hallituksen päätöksiä, niin mitä mä Petteri Orponkin kanssa olen keskustellut, niin kyllähän sen myötä, että kyllä korona hoidettiin hyvin. Ja sitten kun alkoi sota, niin tämä NATOon liittymisen prosessi, 188 edustajaa äänesti NATOon liittymisen puolesta, 8 vaan vastaan. Joten sekin prosessi meni kyllä hienosti. Tietenkin tasavallan presidentille täytyy siinä nostaa kyllä hattua myöskin. Satuin olemaan presidentin luona kahvilla sinä aamuna, kun sota alkoi. Ja hän tuli suoraan siitä tiedotustilaisuudesta siihen ja silloin ensimmäiset sanat niin kuin NATOsta hänen kanssaan vaihdettiin ja prosessi alkoi, mutta minusta hän toimi siinä hienosti, että ei omaa kantaansa tuonut siihen tyrkylle ennen kuin sitten prosessi oli edennyt pidemmälle. Minusta se meni niin kuin hienosti ja sillä tavalla osoitti, että suomalaiset vetävät yhtäköyttä aina kun tulee tiukka paikka. Ja jos me ajatellaan näin, että vasemmistoenemmistöinen hallitus vei Suomen NATOon, Ja hoiti koronan sillä tavalla, että työllisyysaste palautui hyvin nopeasti samalle tasolle kuin mitä se oli ennen koronaa. Nyt se on sitten kolmannessa kriisissään ja nyt me varmasti mitataan vaaleissakin sitä, että miten tämä energiakriisi hoidetaan. Miten sähkön hintaan pystytään vastaamaan. Siihen pitää löytyä nopeasti ratkaisuja. Ja tuossa just sain sähköpostin yhdeltä energia-alan toimijalta ja hän esitti siinä sellaista ratkaisua, että nyt pitäisi tehdä yhteiskuntasopimus näiden energiayhtiöiden kanssa sillä tavalla, että sovittaisiin niin kuin kansallisesti, että mikä on maksimihinta. Onko se 20 senttiä vai mikä ja loppu palautetaan, koska ei se energian tekeminen ole yhtään sen kalliimpaa kuin se oli aikaisemminkin. Tähän on tullut tietenkin se sähkö, mitä ostetaan, niin se maksaa nyt huomattavasti enemmän ja sitten siitä sähköstä on pulaa ja sitten sitä viedään, kun meillä on kaapelit nyt Viron kautta tuonne Keski-Eurooppaan ja sitten,
sitten Ruotsista ja Norjasta on toista kautta kaapelit, niin sieltä saa sitten nämä yhtiöt paremman hinnan siitä. Mutta nyt pitäisi kyllä tuota olla kansallista yhteistahtoa tässä sillä tavalla, että tuo asia saadaan kuntoon. Tämä olisi yksi tapa hoitaa se asia, että siitä vaan sovitaan, että tuota, tämä on nyt vaan se hinta, mikä kansalaisilta kuluttajilta peritään ja ei mennä sen yli. Mullekin tuli ilmoitus, että 38 senttiä on sähkön hinta tuolla Kempeleissä. Oulun seudun sähköalueella siihen tulee sitten osuuskunta alennus 20% ensi vuonna. Ja minusta sekin osoittaa sen, että tuota, sähkön tuotanto ja jakelu pitäisi ehdottomasti olla yhteisessä omistuksessa. Se ei ole niin kuin keinottelun paikka. Oli se yhteisomistus sitten osuuskuntamuotosta tai valtion tai kuntien omistama. Oulun Energia on esimerkki siitä, se on kaupungin omistama yhtiö ja siinä Kempeleissä on sitten tämä osuuskuntamuotoinen, joka toimii ihan yhtä hyvin. Monella paikkakunnalla, muuten Vaasassa ja Kokkolassa, niin siellä energialaitokset, kun niillä on omaa tuotantoa, ne on tehneet päätöksen, että he eivät myy mihinkään muualle ja pitäneet hinnan tuota, sitten tuota, kaupunkilaisille, kuntalaisille edullisena. Mutta tämä on niin kuin sitten se kolmas kriisi ja tätä varmasti tämän hoitamista mitataan myöskin vaaleissa. Tämä on sillä tavalla myöskin tärkeä asia nyt onnistua siinä. Lintilä sanoi, että hän ei aio nukkua nyt ennen maanantaita, kun maanantaina kokoontuu tuota, parlamentaarinen ryhmä sitten miettimään näitä keinoja, että miten tämä asia sitten yhdessä hoidetaan. Se on erittäin hyvä, että siinä on myöskin oppositio nyt sitten mukana näitä päätöksiä tekemässä. Mutta tuota, sitten jos mennään katsomaan eteenpäin, niin tuota, jos mä muistelen sitä 2011 tai 2010 vuotta, mä tein pitkän vaalikampanjan silloin ensimmäisissä vaaleissa, niin tuota, mä oikein mietin sitä, että tuota, miten minä sen keskustalaisuuteni kerron, miksi minä olen keskustalainen enkä joku muulainen. Ja tuota, mä piirsin itselleni semmoisen kolmion, jonka kolmion keskiössä on sivistys. Ja kolmion kärjessä on ihmisyys, sitten tuota, toisessa kärjessä on realistinen luontosuhde. Ja sitten kolmannessa kärjessä on kestävä talous, tai se voi olla kestävä luontosuhde myöskin. Ja keskustalaisessa ajattelussa nämä kolme asiaa ovat tasapainossa keskenään. Jos me katsotaan jotakin muuta puoluetta, niin siellä mennään ihan talouskärjellä. Jotkut puolueet menee vaan tuota, nämä sosiaaliset asiat kärjellä, joku puolue menee sitten vähän vääristyneelläkin luontosuhteella se kärjessä. Minun mielestä me voidaan ylpeästi esittää keskustalaiset, että meillä nämä kolme asiaa on tasapainossa keskenään. Ja sitten jos me katsotaan sitä ihmisyyttä, niin kyllä tämä ihmisyysaate, se tulee tämän kauden perhevapaapäätös esimerkiksi on hyvä esimerkki siitä, joka lähtee sieltä meidän pohjimmaisesta ajattelusta, mutta niin lähtee myöskin tämä energiakriisikeskustelu. Minkälaiset ratkaisut sinne löydetään sillä tavalla, että erityisesti täällä maaseudulla, täällä on paljon 70-60-luvulla tehtyjä taloja, joissa on suora sähkölämmitys ja tuota, hinnat on nousseet nyt, saattaa olla jollakin jopa kymmenkertaiseksi noussut sähkön hinta. Kyllä siihen pitää vaan ratkaisut löytyä. Kestävä luontosuhde, mä näen sen meillä niin kuin suurena mahdollisuutena. Tuulivoimasta esimerkiksi ollaan hyvin montaa mieltä, mutta mä Fingridin toimitusjohtajan kanssa keskustelin viime kesänä ja tuota, hän sanoi, että tuulivoimahankkeita on Suomessa tällä hetkellä 5 kertaa meidän nykyisen sähkön kulutuksen verran. 5 kertaa nykyisen sähkön kulutuksen verran. Että jos me pystyttäisiin, tai jos nämä kaikki toteutuisi, näinhän ei käy, kaikki ei toteudu, mutta jos ne toteutuisi kaikki, niin sillä ylimääräisellä sähköllä, mitä meillä sitten 10, 15, 20 vuoden päästä olisi, me pystyttäisiin tekemään synteettistä polttoainetta sillä tavalla, että jokaisen bensa-auton ja dieselin ja rekan tankkiin riittäisi kotitekoista
polttoainetta, jonka lähtökohtana on tuulivoima, jolla hajotetaan vettä vedyksi ja hapeksi ja sitten otetaan siihen hiilidioksidia vaikkapa sieltä sellutehtaan piipusta. Näin muuten Vaasassa jo tehdään 2 vuoden päästä. Et siellä jätteenpolttolaitoksen piipusta otetaan hiilidioksidia ja merituulivoimalla tehdään sitten sitä happea, siihen saadaan metaania ja se sitten nesteytetään polttoöljyksi ja 10 miljoonaa litraa tehdään vuodessa polttoöljyä siellä Vaasan energian omassa laitoksessa. No sitten kestävästä taloudesta, jos joku sana näihin kysymyksiin te joudutte kyllä vastailemaan sitten siellä vaalitoreilla ja kentillä. Että nyt on puhuttu paljon siitä, että tämä tuhlaileva hallitus koronan vuoksi otettiin paljon velkaa. Se on totta, mutta niin olisi ottanut nykyinen oppositiokin. Se on niin kuin selvä asia. Mutta se, mitä on nyt vähän vaikeampi korjata, on ne pysyvät menolisäykset, mitä erityisesti vasemmisto on sinne vaatinut. Ja meillä on semmoinen 8 miljardin euron vuotuinen alijäämä, joka pitää ottaa nyt kiinni. Ja sitten nämä hyvinvointialueetkin on aika tiukoilla. Sieltä voi tulla vielä lisää, että kyllä on vaikeat 2 seuraavaa vaalikautta. 2018 oltiin julkisessa taloudessa suurin piirtein tasapainossa. Nyt se on 10 miljardia alijäämän ja siihen pitää myöskin löytyä ratkaisut. Ja kyllä ne löytyy ne ratkaisut. Ne tulee sen työllisyyden kautta, säästäväisyyden kautta ja rakenteellisten uudistusten kautta. Minusta siihen vaan täytyy tarttua rohkeasti siihenkin asiaan. Nyt on isot voimat liikkeellä tällä hetkellä niin kuin maalaisliittokeskustan nujertamiseksi. Me nähdään tätä uutisointia ihan jatkuvasti. Meidän pääkanavat on niin kuin tulvillaan mitä milloinkin. Nyt on aika meidän sisuntua ja näyttää, mistä keskustalaiset on tehty ja upottaa nämä kallupit niin kuin tehtiin hyvinvointi alueen vaalissa. Me saatiin aivan upea tulos täällä aikaiseksi. Ja minusta niin kuin minimitulos täällä Oulun vaalipiirissä ja Pohjois-Pohjanmaalla on se, että pidetään vähintäänkin nykyiset asemat. Se on täysin mahdollista. Ei muuta kuin kovasti tsemppiä Olkalle ja Laurille ja omissa kampanjoissa. Kyllä me ollaan sitten me emeriittukset täällä taustalla. Nyt on Einon aika korjata minun virheet sitten, mitä mä täällä saan. Kiitoksia. Joo, kiitos Juha noista rohkaisevista sanoista tähän tulevaisuuteen, mutta onko nyt Einolle, eikö Juhalle pikaisia kysymyksiä, Juha vastaa niihin. Siellä mikki on tuolla, mistä voi esittää kysymyksen. Oiko niin täydellinen esitys? No Lauri. Joo. Kiitos Juhalle tästä katsauksesta ja ajatuksista. Turpeesta puhutaan paljon ja sitä haaveillaan takaisin. Sen tilanne on onneton tällä hetkellä, niin puhutaan sen uusiutuvaksi saamista, siis niin kuin päättämistä sen suhteen, mutta entä sitten se, että jos se, onko siihen mahdollisuuksia, että se poistettaisiin päästökaupan piiristä, mikä minä ymmärrän, että sillä olisi vaikutuksia sitten sen niin kuin kiinnostavuuteen energiamarkkinoilla, mutta onko se tosiasiassa, osaatko sanoa omalta paikalta, että onko se vain haaveilua, mikä ei hyövää mitään? Turpeesta, niin tässä on hirveän paljon vääriä käsityksiä liikkeellä. Sitä turvettahan ei ole mitenkään niin kuin lopetettu turpeen käyttöä. Ainoa asia, mikä tällä vaalikaudella on turpeen eteen tehty, niin on sen veron korottaminen. Mutta turpeen hinnasta, niin se on noin 17 euroa se turpeen hinta. Sitten siinä on 6 euroa veroa ja melkein 30 päästöoikeusmaksua. Ja se päästöoikeusmaksu, joka tulee EU-yhteisellä päätöksellä, niin se on tehnyt siitä huonosti kilpailukykyisen. Ja Ruotsissa, kun Ruotsissa niin kuin kansallisesti turvetta pidetään uusiutuvana, mutta siellä on ihan sama päästöoikeusmaksu, yhtä kallista siellä Ruotsissa kuin meillä täällä. Että siinä mielessä meillä ei ole eroa siinä. Mutta mikä turpeen
käytön on ajanut alas, niin se ei ole tämä hinta. Nythän tällä hinnalla pystytään tekemään turpeestakin energiaa, mutta se maine, mikä on tässä julkisessa keskustelussa, turpeen maine, on sanotaanko pilattu. Esimerkiksi Vantaa Energia lopetti turpeen käyttämisen sen takia, että se on huono maineista. Tämä me saadaan niin kuin aikaan näillä julkisilla keskusteluilla, kun ne ovat kovin niin kuin yksisilmäisiä. Niin se on se lopputulos. Saadaanko päästöoikeusmaksua, niin mä oon tätä monta kertaa Lintilältä kysynyt, että voisiko EU-tasolla saada semmoisen vaikka väliaikaisen huoltovarmuuden nimissä tehtävän päätöksen aikaiseksi. Mutta se on aika vaikeaa, kun niitä turpeen käyttäjämaita on niin hirveän vähän. Et Suomi, Ruotsi, Irlannissa taitaa olla turvetta ja onko jonkun verran Keski-Euroopan maissa, mutta vähemmän. Siitähän voitaisiin tehdä, meillä on niin paljon sitä turvetta, että me voitaisiin kaikki dieseliä tehdä siitä turpeesta. Se on hyvä polttoaine sekin. Mutta ei ole ainakaan vielä näkyvissä semmoista polkua, että se päästöoikeusmaksu saataisiin sitten pois väliaikaisestikaan. Pitkä vastaus oli, mutta kun tuli vain yksi kysymys. Kyllä, se oli ihan hyvä vastaus. Kiitoksia Juha. Tuohon turpeen uusiutuvuuteen voi sanoa sen verran, että kun on maanviljelijän poika ja aina kun suopeltava kynnetti, niin aina löytyy sieltä kyntöauralla niin puita sieltä suosta. Eli miten hän oli joutunut se turpeen alle, niin puhuttu. Olisiko se turve kasvanut siihen? Mulla on vähän semmoinen tunne, että se turve on tainnut uusiutua kuitenkin. Mutta tuohon energiahintaan, niin tänä aamuna puhun yhden maanviljelijän kanssa, pudaservelaisen, tuonne keskisuuri tilaa. Hän sanoi, että hänellä on lokakuun loppuun asti semmoinen 5 sentin energiahinta. Niin sanoi, että nyt jokainen sentti, minkä se nousee, niin 1 sentti tuottaa hänelle vuodessa 1000 euroa kulua. Niin se voi ymmärtää, että se nousee 20-30 senttiä, niin ihan suoranaista kulua 20-30 000 euroa. Niin silloin on pohja pois. Näin hän sanoo vaan sen. Kyllä. Mutta kiitos Juha ja sitten Eino, otetaan sieltä vähän niin kuin historiaa varmaan, tuleehan Eino tänne. Eino on näitä Livonjokivarren miehiä, niin kuin me kaikki tiedämme. Ja hän oli 8791 meillä kansanedustajana, eikö näin? Ja sitten siitä lähtien Oulun läänin maaherrana 2001. 18 vuotta ja 2 kuukautta. No niin, no se riittää. Suomen viimeisiin pysyvästi nimitetty maaherra. Kyllä, ja katson Einon luetteloa, niin siellä luki, että hän on käynyt 240 kertaa ainakin Venäjällä. Joo, pitää paikkansa. Olepa hyvä, Eino. Kiitoksia. Hyvää iltaa kaikille ja ennen kaikkea etukäteen jo menestystä ja oikeisiin asioihin puuttumista. Se on tämän päivän politiikan sisällön pääviesti. Energiasta, itse asiassa voin sanoa, että mulla on 30 vuoden patoutumat nyt ihan tähän iltaan kerääntyneet. 30 vuoteen minä en poliittisessa tilaisuudessa ole kertaakaan puhunut. Olen ministeritä kyllä käyttänyt virkamiehenä, mutta en ole siellä käyttänyt puheenvuoroja. 10 minuuttia on pikkasen liian lyhyt aika, mutta yritän ottaa joitakin asioita. Ihan kommentoin tuossa, Juha otti tavattoman tärkeät asiat esille. Olin aikanaan energiapolitiikan neuvostossa ja silloin tehtiin nimenomaan päätökset siitä, että turvetta ruvetaan käyttämään. Määriteltiin, kuinka paljon sitä saa käyttää. Silloin määriteltiin, että Suomen suovarasta, joka on turveottokelpoista suota, jossa on riittävästi turvetta, niin voidaan käyttää korkeintaan 4%. Ja siitä on käytetty vain pienen pieni osa. Ja toisaalta biologina minä tiedän sen, että turve kasvaa. Turve kasvaa ja tähän ajankohtaiseen luonnon entistämiseen haluaisin puuttua tässä sen verran, että minusta tuntuu, että luonto tällä hetkellä pystyy paljon paremmin entisöimään olotilaansa ja mukautumaan olosuhteisiin kuin ihmiset tällä hetkellä Suomessa. Eli luonto pystyy hyvin nopeasti korjaamaan paljon ihmisten tekemiä virheitä. Ja nyt ei pitäisi kiirehtiä sillä, että sillä ruvetaan ahistamaan taas sen ihmisiä liikaa. Minulla oli tarkoitus ottaa esille
kolme tasoa. Minä haluaisin puhua maailmanpolitiikasta tällä hetkellä aika vakavasti. Toinen taso on Suomi ja Suomen tämänhetkinen tilanne ja tulevaisuuden näkymät. Ja kolmas olisi sitten se meidän yhteinen keskustalaisuus. Mitä se on ja miten tästä pitäisi mennä, voisi ehkä päästä eteenpäin. Maailmanpolitiikasta totean ensinnäkin sen, että kautta maailman tällä hetkellä eletään aikaa, jolloin on suuri vaara, että tämmöiset autoritääriset valtiot ottaa enemmän tilaa ja Afrikka on oikein uhri tällä hetkellä, että Venäjä pyrkii sinne vaikuttamaan ja Kiina pyrkii ja on pitkään vaikuttanut jo. Euroopan unionin sisällä meillä on suuri ongelma, Unkari tällä hetkellä, ja minä luulen, että jos sähkön hintaa ei saada kuntoon, niin ennen vaaleja vielä istuu keltaliivit Mannerheimin tiellä. Eli Suomi on tulossa tilanteeseen vuosia, jopa vuosikymmeniä myöhemmin, joka on tällä hetkellä Trumpin politiikkaa Yhdysvalloissa, se on Erdoganin politiikkaa, se on osittain myöskin Ranskassa. Eli ollaan siinä tilanteessa, että demokratia tällä hetkellä ei pysty riittävästi sen monimutkaisuuden takia, ja että demokratian ulkopuolelle on niin paljon ulkoistettu asioita, joista ei poliitikotkaan pysty enää päättämään, vaan ne menee ihan omia latujaan. Niin nyt kun joudutaan säästämään se 9 miljardia lähiaikoina, voi hyvin olla, että se koskee niin kipeästi suomalaisiin ja nimenomaan näiden äärilaitojen ääriilmiöihin, että meillä istuu kohta keltaliiviset myöskin tuolla kaduilla ja ollaan vähän siinä tilanteessa, missä Saksassa oltiin 2 viikkoa sitten. Eli tällä hetkellä Ukrainan sotakin osittain liittyy tällaiseen maailmanlaajuiseen uudelleen järjestäytymiseen, jossa kylmän sodan jälkeen on erittäin sekava tilanne. Kiina menee omaa latuvaan, Yhdysvallat nyt pyrkii suojelemaan talouttaan ja sitten EU:n sisälläkin todella nyt on tuon sodan takia pystytty aika hyvin yhtenäistämään ja olemaan yksimielisiä, mutta kyllä siellä hyvin paljon Italiassa on tämän tyyppistä ajattelua, Ranskassa on tämän tyyppistä ajattelua, Saksassa on tämän tyyppistä ajattelua. Ja meillä on vähän politiikassa Suomessakin sellainen tilanne, että tällaiset ääriliikkeen tyyppiset poliittiset momentit tällä hetkellä niin lepyttävät sitä keskelle päin tulevaa laitaa. Mutta sitten taas siellä itää, siellä oikealla laidalla ja siellä äärilaidalla, taas sen ihan toisen tyyppiset tavoitteet, jotka saattaa pahastikin revahtaa ihan arjeksi. Eli tämä maailman tilanne on äärimmäisen hankala tällä hetkellä. Ja tässä tietysti Ukrainan sota on se, jonka ratkaisu sitten ratkaisee pitkälle se, että mihin suuntaan maailma lähtee tästä eteenpäin kehittymään. Kylmän sodan aika oli selkeä, hyvin selkeä poliittinen järjestelmä, mutta nyt on aivan erilaiset tuulet. Ihan voi sanoa, että uutta normaalia ollaan rakentamassa, mutta me emme tiedä, että minkälainen se tulee olemaan. Ja sitten Suomen kohdalta olisi hyvin paljon sanottavaa ihan. Minä yliopistossa luennoin Suomen maantieteen monet kerrat ja tietysti muidenkin maantieteet, mutta kun katsotaan Suomea, me ollaan yksi parhaiten selviytynyt. Viro on nyt nousemassa jalolleen suomalais-ukrilaisista kansoista. Pietaria, kun ruvettiin rakentamaan 1703 Pietari Suuren toimesta, niin sieltähän ajettiin koko suomalais-ukrilainen väki pois. Ja noin 30 vähemmistöä tällä hetkellä Venäjällä on suurin piirtein tilanteessa, että, ja Karjalan tasavalta on niissä mukana myöskin, että ne ovat menettämässä identiteettiään entistä enemmän, ja joilla on vähänkään kytkyjä länteenpäin, niin on se vaara, että joutuvat tähän fasistiseen ketjuun nimitetyksi. En malta olla mainitsematta sitä, se on vähän oma kehu nyt. Mä maaherrakaudella tein todella suuren työn Venäjä-yhteistyön hyväksi. Ja se oli Suomen valtion lähialueyhteistyötä, politiikkaa, ja siihen liittyi nimenomaan länsimaiden talousjärjestelmiä, länsimaisen hallinnon ja muiden vieminen Venäjälle. Ja siellä oli valtava
halu ottaa kaikki vastaan. Mä oon niin kymmenet kerrat pitänyt, esimerkiksi Karjalan tasavallan päämiehen kanssa helikopterilla kierrettiin kaikki Karjalan aluehallintopiirit ja jokaisessa piti pitää esitelmä siitä, miten Suomessa hallitaan, mikä on kuntahallinto, mikä on aluehallinto, miten taloutta järjestetään. Ja tälle oli niin valtavan suuri vastaanotto niin Komin tasavallassa kuin Karjalassa, Vologdassa, tuolla Murmanskin alueella. Ja Arkangelin alueella. Eli tällä hetkellä minä suren sitä, että tämä kaikki on nyt alistettu niin alas, että ne ihmiset, jotka siellä haluaa edistystä, kehitystä, niin ne on vaiennettu ja ne on suorastaan joko karkotettu ulkomaille tai sitten myrkytetty tai sitten vangittu. Eli meillä Suomessa pitäisi tässä olla nyt sellainen viisaus, että me emme turhaan omalla aggressiolla tapeta sitä ystävyyttä, mikä siellä elää, jos Putinin jälkeen vähän järkevämpi hallinto tulee. Eli mä oon siellä niin paljon kiertänyt, 6 karhuakin on aikanaan siellä kaatanut ja tuolla tavalla. Mulla on valtavan suuri ystäväjoukko siellä. Ja ne ystävät yhä edelleen lähettää mulle viestejä, että tulisi aika, että me voisimme palata kaikkeen siihen hyvään, mitä me tähän mennessä saimme aikaan. Eli meillä pitäisi olla järkevää miettiä myöskin sitä eteenpäin, että eihän Putinkaan ikuinen ole. Ja mä oon saanut Venäjän akateemikon arvon tieteellisistä ansioista, ja siinä akateemikon arvopaperissa lukee nimenomaan, on Kasparin Siuruainen on aktiivisesti edistänyt länsimaalaisuutta, markkinataloutta, demokratiaa Venäjän hallintoalueilla. Ja minä luulen, että jos Putinin käsiin se joutuisi se paperi, niin minä olisin ilman muuta fasistisen ketjun ykkösiä siellä. Mutta olen edelleen 2 yliopiston kunniatohtori ja niin edelleen, että yhteyksiä sinne on vielä, mutta tietenkin tällä hetkellä sinne ei voi mennä. Eli tämä Suomen asema on niin mielenkiintoinen 2 sekä indoeurooppalaisen kieliryhmän että myöskin slaavilaisen kieliryhmän ja uskonnon välissä. Ja me ollaan niin viisaasti rakennettu tätä kansakuntaa. Eli parhain lähtökohta oli se, kun köyhällä maalla ei ollut itsenäistyessä mitään muuta kuin maata ja metsää. Sitä lähdettiin jakamaan. Purettiin torpparilaki ja annettiin mäkitupalaisille oikeudet yhtä lailla hankkia itselleen omistusasunnot. Sen jälkeen päästiin rakentamaan maata 1936 asutuslain perusteella. Ja sen antama tuntuma oli niin voimakas, että meillä lähti niin isänmaallinen porukka talvisotaan, kun voi maasta vaan löytyä. Sitä ei muuten olisi tullut, jos ei ollut torpparilakia ja näitä lakia hyväksytty. No sen jälkeen sitten, kun tuli jatkosota ja sen jatkosodan aikana Suomi oli ainoa maa, joka järjesti demokraattiset vaalit 1945 maaliskuussa. Ja tämä oli välttämätöntä sen takia, että Venäjän uhka, Neuvostoliiton uhka oli niin kova meille ja meidän sisäpolitiikka oli niin ankarasti kommunistista Hertta Kuusisen johdolla, että jos silloin ei jotakin kansalle annuttu sellaista, mitä kansa tarvitsee, ja siinä vaiheessa säädettiin 5 kuukaudessa 3 käsittelyn kautta maahankintalaki. Ja tällä maahankintalailla pystyttiin ne 700 000 ihmistä, jotka oli rintamalta vapautettu tai vapautuneet ja eivät olleet enää Lapin sodassa, niin heille saatiin kotipaikka, maata ja metsää, että he pääsivät rakentamaan itselleen tulevaisuutta. Ja jos tätä lakia ei olisi säädetty, niin on ihan varma, että Suomesta olisi tullut Tšekkoslovakian tyyppinen alistettu Neuvostoliiton alistama maa. Ja tällä maanhankintalailla perustettiin tännekin tälle alueelle noin 13 asutusaluetta. Saatiin maata, saatiin metsää, tuli metsätyöt tänne, tuli uitot, tuli kaikki se elanto, mitä tarvittiin. Ja yhdellä äänellä silloin oikeistopuolueet tai ei-sosialistiset puolueet voittivat niissä vaaleissa.
No sen jälkeen sitten meillä oli sodan jälkeen valtava operaatio rakentaa tähän maahan sotakorvausteollisuus. Ja se on niin uskomaton suoritus. Mulla on sotakorvauspöytäkirjat kaikki kirjahyllyssä, niin se on näin pitkä rivi kirjoja. Ja siellä on 200 erilaista tuoteryhmää, jota meiltä vaadittiin. Mutta me hoidettiin, ja esimerkiksi meillä oli kolme laivatelakkaa periaatteessa. Ja sitten kun sotakorvaukset oli maksettu, niin oli 13 laivatelakkaa. Ja jos pannaan kaikki sotakorvauslaivat peräjälkeen kokkaperäkosketukseen, se on 30 kilometriä pelkkiä laivoja, proomuja ja vastaavia. Jos koko juna, siis sotakorvausväline, tavaratoimitukset pannaan peräjälkeen junnaan, niin se juna on enemmän kuin Suomi Utsioilta tuonne Hankoniemeen. Eli meillä on ollut selkeät operaatiot, jossa on keskusta ollut, maalaisliitto ja myöhemmin keskusta ollut nimenomaan tämän kansakunnan rakentaja. Ja tämä kesti aina siihen saakka, kun tultiin peltojen paketointivaiheeseen, jolloin pientalon pojat pääsi sitten niin kuin rakentamaan omalla ideologiallaan sitä kannatusta, joka sitten vei heitä niin kuin eteenpäin. Ja tässä alkoi sitten hiipua myöskin, joka Ruotsiin muutolla oli sitten niin kuin kaikkein pahimmillaan. Täällä 3000 lähti Pudasjärveltäkin Ruotsiin yhtä aikaa. Eli tämä yhteiskunnan systemaattinen rakentaminen lähti hajoamaan. Ja tässä on se ongelma, että keskusta tällä hetkellä ei pysty identifioimaan niin tarkasti sitä muutosta oman puolueen sisällössä, joka olisi välttämätöntä, että jokainen tuntee kuuluvansa tai huomattava osa tuntee kuuluvansa nimenomaan siihen joukkoon, joka rakentaa tämän ajan yhteiskuntaa ja tulevaisuuden yhteiskuntaa. Tätä on tullut sotkemaan hyvin pahasti sosiaalinen media ja koko tämä höttäkulttuuri, joka on tässä välillä. Ja tähän on tullut haitaksi myöskin se, joka pitäisi pikimmiten korjata. Suomen koulussa ei opeteta enää historiaa. On vaikea kuvitella kenenkään tekevän tulevaisuutta ja siihen liittyviä päätöksiä, ellei tunne, miten tähän on tultu. Ja oikeastaan tämän niin kuin viestin haluan, että nyt pitää pystyä löytämään ne liima-ainekset, joilla katsotaan, minkälaisen yhteiskunnan uudessa normaalissa Suomi lähtee tämän jälkeen rakentamaan. Nyt tarvitaan koronahoidot, nyt tarvitaan ne akuutit energiahoidot ja kaikki muut, mutta sen takaa pitää löytyä myöskin tämmöinen suomalaisen yhteiskunnan uudet rakentamisen ainekset, jotka antavat turvan vakaalle suomalaiselle kehitykselle ilman ääriliikkeitä, ilman pakolaisvihaa ja niin edelleen. Eli meillä on tietyllä tavalla mennyt rikki tämä yhteiskuntapolitiikka nyt, ja se pitää lähteä korjaamaan. Ja siinä keskusta on ainoa, joka sen pystyy tekemään. Me ollaan kansallisesti kehittynyt puolue, ideologia, muu on lainaa, muu on muualta lainaa. Ja tässä Olkalla ja Laurilla on suuri rooli nyt kertoa kansalle myöskin sitä, että miten tähän on tultu, miten tämä maa on pelastettu ja miten tätä maata nyt lähdetään rakentamaan tästä eteenpäin. Omasta poliittisesta ajasta haluan kertoa vielä lyhyesti sen, että olin piirin puheenjohtaja 30 vuotta sitten. Silloin valmistauduttiin 1991 maaliskuun vaaleihin, ja silloin kannattaa ehkä mainita, tuon Eetun kanssa sitä häärättiin siihen aikaan, Oinas-Panuman Eeron kanssa. Siihen aikaan Oulun läänin vaalipiirissä keskustaa äänesti 48,2% kaikista annetuista äänistä, joka oli suuri määrä. Eduskuntaan tuli yli 50 kansanedustajan porukka. Ja se pani täysin siellä työhuoneet ja kaikki nämä järjestelmät uusiksi, ryhmähuoneet, koska me ei mihinkään mahuttu, kun meitä oli niin paljon. Eli se oli semmoista loistavaa aikaa, ja minä luulen, että kun oikein osataan tehdä puoluetyötä
Ja oikein osataan kertoa ihmisille, miten asiat on ja mistä ne johtuu. Ja avata myös tulevia polkuja eteenpäin, niin tämähän on Suomen kaikkein vakain, parhain kansanliike, joka nyt on mahdollisuus toteuttaa näissä maaliskuun vaaleissa. Ja siihen toivotan teille erinomaisen hyvää menestystä. Kiitoksia. Kiitoksia Einolle. Onko tuota niin, nyt kysymyksiä Einolle? Kyllä oli syvällistä asiaa tuota, ja Einohan on muistaakseni valittu 8. suomalaisena Neuvostoliiton kunniakansalaiseksi. Miten se meni? Minä olen Karjalan tasavallan kansalainen. Niin, kyllä, näin mä luin sen. Mutta että mulla on yksi niistä alle 10 Putinin korkeimmasta kunniamerkistä, mitä ulkomaalainen on saanut. Ja minä en malta olla kertomatta, vaikka et osaa kysyäkään tätä. Eli tuota, minulle soitti merkittävä suomalainen poliitikko aivan hiljan. Joko sinä olet hävittänyt kaikki ne tunnustukset julkisesti, mitä sinä olet Venäjältä saanut, kun Heinäluoma on sen tehnyt ja Lehtomäki on sen tehnyt. Minä totesin siihen, että taisitte kuulkaa soittaa väärään numeroon. Minä en vääränä historiaa, vaan minä pidän historian sellaisena kuin on. Ja minä arvostan niitä ja ne tulee jäämään sitten muistoina minusta ja siitä aikakaudesta, jolloin minä sain olla yrittämässä muuttaa vanhaa vihollista parempaan kuosiin ja parempaan naapuruuteen, joka on edelleenkin meillä pakko tehdä tavalla tai toisella. Kiitoksia, juurikin näin. Ja Mervillä olisi... Poika asuu 8 vuotta siellä Venäjällä. Tuomas asuu 8 vuotta Venäjällä, niin viime vuonna 6. joulukuuta Tuomas sai tasavallan presidentin Sauli Niinistön Suomen leijonan ritarimerkin. Siitä Pietarin suurlähetystön henkilöstöstä anoo hänelle suomalaisuuden edistämisestä ja ystävyydestä Venäjällä. Ja kuinka ollakaan tämä samainen Putin myönsi Tuomaalle kaikkein korkeimman ansiomerkin, mitä ulkomaalainen voi saada, niin lähes samaan aikaan. Ja tämä oli nimenomaan siitä, että ystävyyttä on edistetty tänne Suomen puolelle taas toisinpäin. Eli kyllä ne on aika merkittäviä juttuja, että pitäisi ehkä ystävyys, vaikka sieltä on nyt pois joutunut lähtemäänkin, niin niitä säilytetään ihan niin kuin sinä sanoit. Ja eikä ole vissiin tuhonnut niitä merkkejä, en tiedä. Siellä on niitä nuotioita joka puolelle, jotka nyt ovat piilossa, mutta ne kytee niin kuin parhaat niilut. Kyllä, ja se mikä meidän pitää muistaa, että meillä on naapuri olemassa edelleenkin, kunhan tämä rähinä loppuu. Ei se sitä mihinkään muu. Paasikivi, sekin vielä. Vielä yksi neuvo. Paasikivi sanoo Kekkoselle aina, että se on urho sillä lailla, että kun se on nyt pääministeri, niin tilanne on se, että aina kun Venäjällä menee, Neuvostoliitossa menee huonosti, Suomen pitää aina ottaa itselle uusia etuja. Mutta sitten pidä huoli siitä, kun siellä menee vahvasti, että yhtään meillä saavutettua etua ei hävitetä. Ja me ollaan nyt saatu se viimeinen tippa kuntoon parin äänen jälkeen, eli sitten me ollaan saatu se täydellinen jalansija lännessä, mihin on pyritty satoja vuosia. Kiitoksia Eino, erittäin hyvästä muistelusta meille kaikille. Ja nyt taitaisi olla Olkan vuoro astua lauteille. Olepa hyvä. Lämpimästi kiitoksia Jorma, kun päästit minut tänne, ja ihan aluksi haluan ehdottomasti kiittää meidän edellisiä puhujia. Olette puhuneet erittäin tärkeitä ja hyviä asioita ja ansiokkaasti, ja ainakin itse olen aivan monttu auki kuunnellut sitä tietomäärää, mitä sieltä tulee. Ja tähän samaan hengenvetoon haluan myös kiittää teitä kaikkia kolmia, että olette päässeet tulemaan tänne Pudasjärvelle meidän kanssa tätä iltaa viettämään. Mun mielestä on ihanaa nähdä teitä kaikkia täällä.
teitä kolmea ja teitä kaikkia muita, jotka olette myös tänne meitä tulleet katsomaan. Aina kun on koolla keskustalaisia ihmisiä, alakiolaisia ihmisiä, niin mä tykkään puhua muutaman sanan aatteesta, siitä keskustalaisuudesta, siitä, että mikä meidät sai tänään tulemaan, mikä meidät saa joka päivä parempaa tulevaisuutta rakentamaan. Ja mä oon miettinyt varsinkin näiden vaalien alla sitä hyvin paljon, että miten se pitäisi sanottaa, että mitä se keskustalaisuus sitten oikeastaan on. Mä ajattelen, että se on semmoista kohtuullisuutta, se on ihmisten arkisten asioiden hoitamista, se on toisten ymmärrystä, se on erilaisten elämänmuotojen, erilaisten perheiden, erilaisten ihmisten ymmärrystä. Se on alueellista tasapainoa, se on taloudellista tasapainoa, se on semmoista syvää vihreyttä ja ylisukupolvisuutta, että me ajatellaan, että tämä yhteiskunta pitää jättää parempana tulevalle sukupolvelle, kuin minä se on meille tullut. Ja näiden ajatusten pohjalta olen myös itse lähtenyt eduskuntavaaleja rakentamaan. Kun tuli nuo 9% kannatusluvut tuossa joku aika sitten Gallupissa, niin sekunti sadasosaan mietin, kun mä aamulla sitä puhelimesta katsoin, että voi ei, laitanko pään takas tyynyyn. Ja ei ollut varmasti mennyt minuuttiakaan, kun mulla pälkähti päähän semmoinen lause, että minun aatetta ei kyllä Gallupit horjuta. Ja mä tiedän, että tässä porukassa me muutkin ajatellaan niin, että meillä on näissä vaaleissa ja tässä maailmantilanteessa suunta pelkästään ylöspäin. Vaikka meillä maailmalla lisääntyy kaikki polarisaatio, meillä Suomessakin lisääntyy esimerkiksi elintasoerot, niin mikä muu tämmöisiä asioita korjaa kuin keskusta? Ei mikään muu. Ja mä näen, että suurin osa ihmisistä kaikista huolimatta on hyvin maltillisia, arjen asioita ajattelevia keskitien kulkijoita, jotka uskoo parempaan huomiseen, jotka uskoo parempaan tulevaisuuteen ja jotka sen takia ovat hyvin keskustalaisia. Ja nyt näissä vaaleissa meidän tavoitteena on tietenkin se, että me tavoitetaan ne kaikki ihmiset, saadaan ne liikkeelle, päästään kuulemaan niiden tuntoja ja jakamaan niiden kanssa ajatuksia. Hyvät ystävät, mä oon Olga Oinas-Panuma. Niin kuin varmaan saatoitte jo tietää, mutta haluan aina esitellä itteni, olen kotoisin Pudasjärven Panuman kylältä ja olen opiskellut kaupungissa, minulla on ollut kaupunkiasunto, mutta kirjat on ollut aina Pudasjärvellä ja rakennan Pudasjärvelle myös mun omaa tulevaisuutta. Tämä on minulle äärimmäisen rakas paikka ja mä näen, että koko Pohjois-Pohjanmaa ja koko Pohjois-Suomi on äärimmäisen rakas paikka ja täällä on syvällä mun juuret. Mä oon puhunut eduskuntavaaleihin liittyen muutamista asioista, joita haluan tuoda esille. Ihan aluksi haluan sanoa teille, että mä en ole yhden asian poliitikko. Mä näen, että mä oon enemmän yleispoliitikko. Pitää pystyä katsomaan asioita aika laaja-alaisesti, jos aikoo eduskuntavaaleja lähteä tekemään ja tätä kansanliikettä lähteä nostamaan. Ensimmäinen kuitenkin kaiken luotaava asia, josta haluan puhua, on aluepolitiikka. Mun mielestä aluepolitiikka on semmoinen asia, joka erottaa keskustan muista puolueista. Keskustan erottaa tietenkin myös se, että mehän ollaan kansanliike. Me ei olla sitouduttu tiettyihin tarkkarajaisiin talousmalleihin. Meillä ei välttämätöntä ole se, että liitellaanko me konservatiivi-liberaali akselilla itseämme. Keskustan tehtävä on nimenomaan luoda parempaa tulevaisuutta, ratkoa niitä asioita ja sen sijaan, että me valitettaisiin, mehän tehdään asioita. Mutta se aluepolitiikka on semmoinen asia, jonka pitäisi näkyä mun mielestä oikeastaan kaikkialla. Ja siinä ei ole kyse pelkästään siitä, että me kannustetaan vaan sitä, että joka puolella pitää olla elämää. Totta kai joka puolella pitää olla elämää, mutta se ei ole pelkästään sitä, että me pidetään huolta kylistä. Se on myös sitä, että me pidetään huolta meidän kaupungeista, että me pidetään huolta meidän maakunnasta, että jokaisella ihmisellä on mahdollisuus asua siellä, missä hän itse haluaa. Ja sen takia mun mielestä aluepolitiikka on semmoinen asia, joka meidän pitää pystyä sanottamaan mahdollisimman laajalle, niin että se aluepolitiikka ja ne lähipalvelut ja hyvin arkiset asiat, niin ne sopii niin kaupunkiin kuin maalle, kuin taajaman rajalle, ihan joka puolelle. Ja kun me mietitään näitä aluepoliittisia asioita, niin mä haluaisin myös, että me nähtäisiin näissäkin vaaleissa, ja kun me asioita vie eteenpäin, niin Pohjois-Suomi hyvinkin laajana kokonaisuutena, että me tehtäisiin sitä yhteistyötä yli kuntarajojen,
yli maakuntarajojen, yli maan rajojen. Se on ihan äärimmäisen tärkeää, että meillä toimii suhteet myös läpi Pohjoismaiden, että me voidaan viedä näitä asioita yhdessä eteenpäin. Yksi esimerkiksi mun mielestä hirveän tärkeä aluepoliittinen asia, josta haluan myös puhua, on esimerkiksi se, että me tarvitaan raijeyhteys Etelä-Suomesta mielellään Haaparantaan ja sieltä jossain vaiheessa merelle. Se on turvallisuuspoliittinen kysymys, se on elinvoimakysymys, se liittyy meidän yrityksiin, se liittyy hyvin moneen asiaan. Mä haluan, että me myös keskustassa puhutaan tämmöisistä konkreettisista asioista, joilla on merkitystä tulevaisuuteen. Toinen asia, josta on tykännyt puhua, joka on hyvin paljon pienempi asia, mutta mun mielestä aika tärkeä, on matkailu. Mä oon työskennellyt matkailualalla aika paljon ja silloin kun en ole tehnyt toimittajan töitä, on ammatiltani talous- ja yhteiskuntatoimittaja, mutta silloin kun mä kirjoitan, niin silloin mä yleensä jututan matkailijoita. Ja mun mielestä Pohjois-Pohjanmaa voisi olla matkailun kärkimaakunta, jos me pelattaisiin meidän kortit oikein. Meillä on täällä 3 maakunnan luonto, meillä on täällä Lapin tunturia, meillä on täällä Kainuun vaaroja, meillä on Pohjanmaa aakiat, laakiat, älyttömän hienot suoalueet, vesistöalueet. Ja mä haluaisin, että Pohjois-Pohjanmaa voisi olla matkailussa edelläkävijä. Ja sitten kolmas asia ja viimeinen asia, jonka nyt näistä teemoista teille mainitte, niin on se, että kyllä keskusta on minulle, se on vihreä puolue, enkä mä pelkää sitä sanoa ääneen. Ja mä tarkoitan sillä sitä, että jos hommat olisi mennyt aikanaan historiassa oikein, niin ei meillä välttämättä tarvitsisi nyt edes olla vihreä puoluetta erikseen, koska keskustallehan tämmöinen viljely ja varjelu ja ympäristöstä huolehtiminen on ollut aina kaikkein tärkeimpiä asioita. Me tietää, että meidän metsäomistajat, joilla on hirveän iso merkitys siihen, minkälaista ympäristöpolitiikkaa me tehdään ja miten me ympäristöä niin kuin parannetaan ja ilmastoa parannetaan, ne monet metsäomistajat, niin ne ajattelee aika keskustalaisesti. Kun me mietitään, että mistä meidän ruoka tulee, Suomen omavaraisuus, joka on myös hyvin tärkeä asia, kun me mietitään meidän ympäristökysymyksiä, niin ne myös ajattelee hyvin keskustalaisesti ja he on meille tärkeitä. Ja mä ajattelen, että me keskustalaiset ollaan semmoisia, että kun me halutaan tosiaan jättää tämä pallo parempana tuleville sukupolville, niin me pystytään tekemään se oikeudenmukaisesti. Me voidaan tehdä ympäristö- ja ilmastopolitiikkaa ilman, että sen täytyy kurjistaa kenenkään elämää. Ja silloin se tehdään keskustalaisesti. Ja siitä aion myös puhua. Sitä ei saa pelätä. Mä myös toivoisin, että kun me näitä vaaleja aletaan tekemään ja me mietitään näitä asioita, niin meidän ei pidä antaa toisten puolueiden omia näitä aiheita, niin kuin tämä meidän ympäristöasia. Toinen asia on semmoinen terve kunnioitus omia juuria kohtaan, suomalaisuutta kohtaan, meidän äidinkieltä kohtaan, meidän kulttuuria kohtaan. Koska keskustahan on hyvin suomalainen puolue alun perin ja meille se suomalaisten asia on hyvin tärkeä. Meidän ei pidä antaa sitä teemaa toisille, vaan meidän pitää pystyä puhumaan siitä itse. Tällä tavalla suomen kielen opiskelijana valmistun pian filosofian maisteriksi, niin gradu menee kohta tarkistukseen toivottavasti, niin myös nämä kieliasiat on mulle hirveän tärkeitä ja siksi halusin tuoda sen tässä esille. Mutta ennen kaikkea olen lähtenyt näihin vaaleihin sillä ajatuksella, että me lähdetään rakentamaan parempaa tulevaisuutta, me lähdetään edistämään asioita ja uskotaan siihen elinvoimaan ja siihen, että täällä Pohjois-Pohjanmaalla ja Pohjois-Suomessa ja Kainuussa ja joka puolella pitää olla ne elämän edellytykset ja meidän pitää tehdä rohkeasti asioita niiden eteen. Ja niin kuin tuo mun lausekin on, minä uskon Pohjois-Suomeen, uskotko sinä? Ja sillä lausilla mä haluan herätellä teitäkin uskomaan siihen valosampaan, parempaan, hyvään tulevaisuuteen. Meillä on nyt jo hyvä olla, mutta kohta meillä voi olla vielä parempi homma olla, kun me tehdään töitä sen eteen. Ja mä ihan tosissaan uskon siihen, että me tästä noustaan, me tehdään hyvä vaalityö ja ennen kaikkea me tehdään meidän Pohjois-Pohjanmaasta ja Pohjois-Suomesta huomattavan paljon vielä eloisampi kuin mitä se nykyään on. Mä en viivytä tätä tämän kauempaa, koska täällä on puhuttu jo paljon tärkeitä asioita, enkä ala tekemään hirveän pitkää historiallista syväluotausta, koska me olemme saaneet todella tärkeitä historiallisia pointteja täältä ja ne varmasti meidän kaikkien mieleen jää. Mutta kiitos paljon, kun olette tulleet tänne ja kiitos, kun sain teille esittäytyä. Otapa nyt kysymyksiä. Haluatko sinä tämän mikin? Ei, kun sinä voit. No niin, juontaja kertoo tässä, että minulle saisi esittää kysymyksiä, niin minäkin kerron, että minulle saa esittää kysymyksiä. Kiitos.
ehkä turhan paljon on äänessä, mutta mä oon aika pitkään ollut mukana kaikessa. Ja meillä on tiettyjä ongelmia. Käsite keskusta pettää aina. Meillä on toinen, joka on kuljetustuki. Meillä on kolmas, joka on aluepolitiikka. On hyvä, että nämä on meillä mielessä. Me emme petä ketään, mutta toisaalta minusta olisi hyvä, jos aluepolitiikkaa lähdetään edistämään tai kertomaan kansalaisille. Kerrotaan niistä tavoitteista konkreettisesti. Nimittäin tämä aluepolitiikka on vähän semmoinen, että no se on sitä kepun juttua, vanhaa juttua. Eli me tarkoitamme sillä oikeaa asiaa, mutta ihmiset on tehnyt pikkusen keskustaan päin siitä kirosanan. Eli teko ja tarkka analyysiitä, miten ja mitä haluamme toteuttaa. Tätä kannattaa pohtia. Tämä ei ole moite millään lailla. Minä olen tämä kokenut itse jo silloin, kun olin politiikassa mukana. Minä en tiedä, onko Juha koskaan kokenut tämmöistä, mutta se vaan on näin, että tahtoo olla niin, että sillä tavalla niin kuin vedästään semmoinen kukku päälle. Se on taas sitä kepulaista maniaa. Kyllä. Mä tunnistan tämän tosi hyvin, ja niin kuin mä sanoin, niin ajattelin, että meidän pitää saada sanotettua se uusiksi, että me voidaan ihan konkreettisesti kertoa, että mitä ne aluepoliittiset asiat on. Se, että me saadaan tänne yrityksiä, että niillä on mahdollisuus tulla tänne tekemään, se, että ihminen pystyy asumaan siellä, missä haluaa, että ne lähipalvelut on kunnossa, että meidän tiestö on kunnossa, että me päästään täältä kulkemaan puolin ja toisin. Aluepolitiikka on Pohjois-Suomessa se, että meidän kasvukeskukset voi hyvin, jotta me tässä naapurissa voidaan myös voida hyvin. Mun mielestä esimerkiksi keskustan avaus alueellisesta opintolainahyvityksestä, joka valitettavasti kylläkin kaatui, oli hirveän hienoja esimerkkejä siitä, että millä tavoilla sitä voisi tuoda tähän nykyaikaan. Meillä on täällä monissa paikoissa on osaajapulaa, ja tällä alueellisella opintolainahyvityksellä me olisi voitu saada niitä osaajia tänne. Ja toivon, että sitä saadaan edistettyä ja jatkossa, jotta me saadaan niitä osaajia. Ja kyllä täytyy sanoa esimerkiksi tästä alueellisesta opintolainahyvityksestä, että kun siitä omien kavereiden kanssa juttelin tuolla yliopistolla, jotka ei tosiaankaan ole keskustalaisia, niin he olivat siitä hyvin innostuneita, vaikka se olikin nimenomaan tätä aluepolitiikkaa. Eli meidän yhteinen tehtävä on, niin kuin sanoit, niin sanottaa se niin, että se on konkreettisia oikeita asioita. Kyllä. Oliko jollain vielä kysymyksiä vai päästänkö minä tänne Laurin seuraavaksi? No niin, päästämme Laurin. No niin, kiitoksia Olka oikein paljon tuota, ja meillä on näitä pudasjärveläisiä ehokkaita Oulustakin lisää ja Lauri Nikulaha on tuolta Hirvaskosken juurilta lähtenyt ja tulepa nyt Lauri tänne kertomaan sanomasi. Ole hyvä. Kiitos Jorma. Ja kiitos teille kaikille, jotka täällä olette, arvoisa yleisö, ja tervehdys myös sinne videon taakse. Tämähän menee tosiaan livenä tuonne eetteriin. Tämä päivä on tätä, että digitalisaatio monella tavalla kasvaa. Ja kiitos myös teille emeriittukset, Juha ja Eino. Kiitos, kun tulitte paikalle. Teidän tunteminen itse asiassa rohkaisee näihin vaativiin tehtäviin. Mä voin sanoa suoraan, että noita kun teidän puheenvuoroja kuuntelin, mulla rupesi välillä jo hirvittää, että mihin minä olen niin tyrkyllä. Se on niin iso se posti, mikä teidänkin niin jäljistä jää. Ja niin vähänkään lajasta yrittää sitä täyttää, niin mä oon ihan suoraan sanoa, että pulssi alkoi nousemaan. Mutta se toisaalta, kun niin tuntee teitä, kiitos Einolle, mä oon saatu käydä lounailla nyt tässä. Otit itse yhteyttä, se tsemppasi minua, siitä on jo toista vuotta, vai mä en muista milloin se yhteydenotto tuli, niin se on myös niin kuin rohkaisemassa näihin tehtäviin niin kuin pyrkimään, mutta ne on vastuullisia tehtäviä. Ja toivoisin, että vaikka Juhakin nyt päivän politiikan jättää, että puhuit vastuullisesta taloudesta ja että siihen on löydettävissä keinoja, ja ne on itse asiassa todella haastavia, kokonaisuudet, mutta että niin kuin säilys vaikka näitä lounaita tai jotain muuta yhteyttä, että se osaaminen ja pääoma, mikä teillä
molemmilla on, että se on niin kuin... jatkossakin. Mutta aika hyvin, jos 30 vuotta oli tuluppa kiinni ja noin nopeasti selvisi siitä. Taito on osata puhua. Mutta hienoa olla Pudasjärvellä omassa tekopitäjässä. Lapsuuden koti ja vanhempani, täälläkin toki kiitos äitille pullista, isälle monista järjestelyistä, siellä hienot tulet oli pihalla. Asuvat edelleen täällä Pudasjärvellä Korenteiden rannassa tuolla Hirvaskoskella. No, tämä pitäjä Pudasjärvi on mulle muutoinkin erittäin tuttu laidasta laitaan. Puhoksella on meidän mökki edelleen. Siellä on, no mulla lukee tuo heinäntekojärkeä edelleen tuolla. Mä en ole maatalon kasvatti, mutta olen ollut Puhoksella äitin siskon Kosamon Timo ja Helenan maatalon töissä aika pitkiäkin pätkiä silloin nuoruudessa. On siis heinänteossakin ollut, mutta se heinäntekojärki on enemmän semmoinen lähestymiskulma ja ajattelumalli. Arkijärkeä. Myös vaimoni on täältä Pudasjärveltä, Kurealusta ja Pelttari ovat tulleet sitä kautta enempi kuin tutuksi. No, Oulussa on ollut nyt poliisina 15 vuotta, naimisissa on ja 4 lasta, tytär ja 3 poikaa ja nuorimmainen vilistelee täällä jossakin, missä lie Ramilastaan. Urheilua, metästystä, liikuntaa monella tavalla harrastanut. Ja yksi tämmöinen kokemus niin kuin Pudasjärven kasvattamisesta, niin kuin muutoinkin, kun koulut on käynyt täällä lukioon saakka, niin hirviporukan johtajaksi jouduin tai pääsin poikosena. Olin mä nyt täysikäinen, mutta ei juuri muutenkaan. Ja siinä oli, se on isän niin kuin ystävien pohjalle rakentunut pitkäaikainen porukka. Ja siihen jouduin johtajaksi. Ja tiedätte, ainakin isännät ja varmaan emännätkin, jos sellaista sanaa saa käyttää, niin tietää, että kuin tunnepitoista hirvenpyyntikin osaa välillä olla. Niin siinä sen ukkoporukan johtajana sisäiset ristiriidat koittaa niin kuin saada hallintaa. Ja toisaalta siinä oli 50 porukkaa sillä alueella ja siinä oli niin kuin ulkoisia ristiriitoja. Oli sisäpolitiikkaa ja ulkopolitiikkaa, niin siinä kuitenkin koin onnistumisia sen 10 vuoden aikana. Ja se oli tosi kasvattava ja mä olen myöhemmin siinä niin kuin siihen palannut siihen ajatukseen, että se kasvatti. No, Juha puhui tuossa keskustalaisuudesta sen kolmion kautta, ja mä siinä kohtaa pohdin, että mä kävin tämmöisen keskustan vaikuttaja kiihdyttämään. Mä oon kyllä aina ollut hyvin keskustalainen, mutta mä lähdin politiikkaan vasta 17 vuonna. Ja tämä Santeri Alkion ajatus, että ihmisyys on asetettava yhteiskunnallisen kehityksen keskiöön, se tuntui jotenkin semmoiselta, että mitä se tarkoittaa. Mutta se on itse asiassa, tuo kolmiokin kuvaa sitä, mutta se on myös näin politiikan vuosien aikana kuitenkin niin kuin avautunut, että mitä se tarkoittaa. Että keskustassa asiat lähdetään ratkaisemaan ihmisen näkökulmasta. Ja sillä on iso ero. Verrataan vaikka kokoomukseen, niin minun kokemus on, että se puheenvuoro, päätös, se kumpuaa ehkä euroista enempi kuin siitä ihmisyydestä. Toki se eurokin on erittäin kova konsultti ja se asettaa asioita mittasuhteisiin. No, hieman omasta politiikan tekemistä Oulun kuntapolitiikkaan lähin vuonna 2017, pääsin valtuustoon ja nyt on niin kuin toista kautta kuntapolitiikassa, kaupunginvaltuustossa, kaupunginhallituksessa, istun myös maakuntahallituksessa ja tuolla aluevaltuustossa. Puolueen valtuutettuna nyt toista kautta keskustan työtä tekemässä myös. Olen saanut nyt johtaa tämmöistä keskustan isäverkostoa, joka kyllä eka kerran vasta kokoontui nyt ihan hiljan ja siinä on täälläkin jäseniä mukana, mutta se on yksi tapa rakentaa keskustan uutta nousua ja se ainakin itseä motivoi vahvasti. Vuonna 2019 jäin kalakkiviivoille eduskuntavaaleissa ja siitä jäi kova näläkä ja sitten tämä valitettava Antti Rantakankaan poismeno teki minusta sen varakansanedustajan, varakansaa mä en ole tavannut, mutta tämmöinen titteli on epävirallinen olemassa ja sen myötä on pitänyt pikkukassia pakattuna ja toisaalta itseä valtakunnan asioista sillä niin kuin vähän kärryllä, että jos tilanne tulisi ja itse asiassa välillä Juha Sipilän joitakin uutisotsikoita tai hänestä kirjoitettua, niin mä välillä säikähittä, niin kuin se lähtö tuli tuota, joku siirto, mitä nyt media niin kuin vähän sillä suunnitteli, että mihin Juha voisi siirtyä. No, ne jäi spekuloinneksi. Kevään eduskuntavaaleissa puhutaan
vahvasti turvallisuudesta. Se on tullut niin kuin tämän uuden tilanteen myötä selkeäksi. Minun ja keskustankin ajatus on, että koko Suomi asuttuna ja vireänä on turvallisuutta. Hyvinvoivat kodit ja perheet ovat turvallisuutta. Kestävä ja tasapainoinen talous on turvallisuutta. Kotimainen ruoan ja energiantuotanto on turvallisuutta. Ja myös turvallisuusviranomaisten resurssit ja toimintakyky sekä mahdollisuudet ovat turvallisuutta. Kevään eduskuntavaaleissa moni asia kiteytyy jollakin tavalla, ainakin minun ajatuksissani, siihen, että mistä se kokonaisturvallisuus muodostuu. No, nyt kun ollaan Pudasjärvellä Hirsipääkaupungissa, niin on pakko puhua näistä metsistä. Ja ne tulee olemaan myös iso puheenaihe, mutta ne on myös turvallisuuden, tämä metsätalouden mahdollisuuksien säilyttäminen. Tässä edellä emeritukset jo oikeastaan sivusi tätä vaikkapa ennallistamiskuvioa, mikä on ollut keskustelu. Olin erittäin iloinen, kun keskusta tarttu jämerästi. Toki se aiheutti vähän kipuilua, mutta tämä luonnonsuojelulain kaksi pykälää, mitkä ne oli itse asiassa itsellä tiedossa, että siellä on tämmöinen haaste siinä suojelulain luonnoksessa. Ja se oli oikein, vaikka se aiheutti aika voimakkaita otsikoita, niin se oli oikein, että siihen tartuttiin julumasti. Ei julumasti, vaan niin kuin jämerästi. Koska se olisi ollut katastrofi tietyltä kohin. Myös tämä ennallistaminen, mutta siinä tarvii huolehtia, että vaikka nyt ollaan ehkä saavuttamassa niin kuin Suomesta sellaista järkikantaa siihen tai järkeä siihen Suomen kantaan, mutta se ei riitä, vaan pitää löytää tukea muista EU-maista, että tämä asetus ei mene semmoisena eteenpäin kuin se on ollut tässä vaiheessa. Että pitää löytää niin kuin tukea, koska näin mä ymmärrän, että se EU-pöydissä, jos me ollaan ainoa sit jotakin vastustamassa, niin sieltä se rutiinan kanssa tulee vaan sitten se lainsäädäntövoima. No, energiahinta ehkä enempi mene sitä sivuuttiin. Se on aivan kohtuuttomissa hinnoissa tällä hetkellä. Otetaan vaikka yhdistyksiä, seuroja, yhteisöjä, missä voi olla joku vanha kyläkoulu lämmityksen alla. Sen laskut on ollut tähän asti 5000 euroa. Nyt se pompsahtaa yhtäkkiä, vuosi lämmitys kuluu 30 000 euroon. Ja tämmöisellä yhdistyksellä voi sanoa, että ei siellä ole semmoisia puskureita. Eli tämän energiahinnan, sille on pystyttävä tekemään jotakin. Se on tosi asia. No sitten Pudasjärvi on laaja pitäjä, niin kuin ollut, niin tuulivoima. Se on Pohjois-Pohjanmaa, istun maakuntahallituksessa, niin kuin sanoin, ja siellä tuulivoima on tosi paljon esillä. Niin se on iso mahdollisuus. Se on niin ansaintamuotona kunnalle kuin maanomistajille, mutta se ei ole pelkkää hauskaa ja hupia. Se on myös harmia ja haittaa. Se on maisemahaittaa, se on monenlaista muuta. Ja sitten siinä on esimerkiksi tämä tämmöinen linjanpohjakeskustelu, eli tuulivoimapuistoista valtakunnan verkkoon vietävät johtokäytävät, ne tällä hetkellä menee lunastuslain, suurimmaksi osaksi lunastuslain nojalla se maa-alue otetaan. Ja se on eri, niin kuin tämmöinen epäoikeudenmukaisuuskysymys niitä kohtaan, joilla on maat siellä myllyjen alla, tai sitten muutoin sillä tuulivoimapuistoalueella, niin heitä tämä tilanne kohtelee ihan hyvin, he saa siitä ansaintoa, mutta ne maanomistajat, keltä nämä linjanpohjat ryöstetään käytännössä laillisin keinoin, niin heidän kohdalla se tilanne on epäoikeudenmukainen, ja se pitää kiivasti korjata. Itse asiassa siinä voi olla kuntakin se ratkaisun tekijä tännekin, oliko tämä aamu uutisissa, 60 myllyn puistoa suunnitellaan, todella isoa. Siitä voi verotulot olla jopa 2,5 miljoonaa parhaimmillaan. Ja siinä oli tämmöiset vaikutusarviointi oli ilmeisesti tehty ja sitä esitellään ensi kuussa. Mutta siinä kunta itse asiassa voi siinä, tuolta Keuruulta on esimerkki, missä kunta otti jämerän otteen ja lähti kaavoitusmonopolilla vaatimaan tuulivoimayhtiöltä tätä johtokäytävää ratkaisua erilaiseksi. Sitä ei otetakaan lunastuslailla, vaan ne pohjat vuokrataan. Niin kuin se muutkin maa-alueet, ja se epäoikeudenmukaisuuden kokemus vähenee siinä. No sitten ehkä vielä otan metsästäjänä törmään suurpetokeskusteluun hyvinkin paljon, ja toisaalta myös nettipoliisina tuolla verkossa.
No mä voin sanoa tässä nyt, kun Juha on paikalla, että mä oon kyläsusista samaa mieltä, että nappi johtaa. Tämä herätti tämä kommentti aikanaan otsikoitakin, mutta se on oikein silloin, kun sujet pyörii nurkissa. Mutta tokihan susi kuuluu Suomen luontoon ja sen kanssa on pystyttävä elämään. No toinen asia sitten tässä kohtaa, mulla on Pudasjärvellä, tämä on porohoitoaluetta, Koillismaa kaiken kaikkiaan. Täälläkin viriää joskus keskusteluja jopa porohoitoalueen siirtämisestä pohjoiseen. Se on aika voimakastakin se keskustelu koko Koillismaalla. Mutta olisiko kuitenkin viisaampaa, että sitä siirrettäisikin eteläpäin? Ja sillä ratkaista se susiasiakin siinä samalla. Se nimittäin mun metästysalueet on tuolla porohoitoalueen ulkopuolella. Ja tämä suurpetokeskustelu on aivan eri ikkunassa siinä kohtaa, kun mennään porohoitoalueelta pois. No tämä ehkä pikkusen humoripohjaisesti, mutta siinä kun porohoitoaluetta lähdetään siirteleen, siinä kannattaa miettiä, mitä voi tulla sen jälkeen ongelmia eteen. Mikä voi olla vaikka vaikutus matkailuun. Monet asiat, se ei ole yksinkertainen sekä asia, mutta todellinen ongelma sekin on. Turvallisuusympäristön muutoksesta en ehkä sitä käytiin tuossa ja Suomen NATO-jäsenyyttä, joka nyt ehkä ollaan niin kuin siinä kynnyksellä. Sitä en ehkä lähde nyt sen enempää analysoimaan. Arjen turvallisuudesta on hyvä puhua. Arjen turvallisuus ja turvallinen digiarki lasten ja nuorten. Nyt kun tämä digitaalisuus koko ajan lisääntyy, se on hyvällä tavalla lisääntyy, mutta yhtä paljon kun sinne keksitään hyviä juttuja, niin sinne keksitään koko ajan huonoja juttuja. Mä näen sen omassa nettipoliisin työssä päivittäin. Sen haastaa lasten ja nuorten turvallisuutta, ikäihmisten turvallisuutta tai ainakin turvallisuuden tunnetta ja se haastaa yritysten, yhteisöjen, yhdistysten monella tavalla. Ja itse asiassa ajattelen ja koen, että tämä oma lähes 6 vuoden kokemus tässä nettipoliisin työssä niin antaa lähes tai jopa valtakunnassa tämmöisen ainutlaatuisen näköalan vaikka tähän lainsäädäntötyöhön, koska tämä laahaa perässä meidän lainsäädäntö tähän muuttuvaan ympäristöön, digitaaliseen ympäristöön, mitä kaikkea, miten lait siihen, niin kuin, onko ne on, osa laista on tosi vanhoja ja ne ei ollenkaan ole tunnistettu näitä toiminta- ja tekotapoja esimerkiksi. Se nettipoliisin, verkkopoliisin näköala antaa myös tähän, mihin Eino Siuruainen viittasi tähän polarisaatioon ja tämmöiseen niin kuin tämän päivän tosi jyrkkään puheeseen ja ääriilmiöiden nousuun. Se antaa tosi, sanotaan välillä vähän surkiankin näköalan. Ja voin sanoa omalta paikaltani, että eikä se ilmiö aina niin kaukana vaikkapa eduskunnastakaan ole. No sitten ehkä vielä lasten ja nuorten hyvinvoinnista ja siihen vaikuttamisesta, harrastusmahdollisuuksista. Se on ennaltaestävää työtä ja ennaltaestävästi asiat on aina edullisempia ratkaista kuin ratkaista ne sitten raskaiden palvelujen kautta. Tämä nyt ehkä, en tiedä onko riski altista ottaa, kun täällä on Pudasjärven kuntapäättäjiä paikalla, mutta minua nuorena harmitti, kun Pudasjärvellä on jäähallia. Ja tiedän, että se harmittaa monia edelleen. Niin se harmittaa meitä, kun minä voin. Mutta tämä vain esimerkkinä, että asiat totta kai ratkaistaan paikallisesti ja paikallisista lähtökohdista ja eväistä, mutta törmään siihen keskusteluun Pudasjärveltä lähteneenä päättäjänä. Ja se on niin kuin, sillä tavalla noussut monesti esille. Mutta viimeisenä ehkä se, että mä haluaisin kuulla niin kuin tämän salin terveiset siitä, ja varmaan Olkakin haluaa kuulla, ja ehkä Juhakin ja ehkä Einokin, että mitä ne teidän mielestä on ne asiat, millä keskustan nokka pidetään pinnalla ja saadaan lähtemään nousuun. Kiitoksia. Kiitoksia, Lauri. Kyllä se on jalkatyö, millä se saadaan nousuun. Onko Laurille kysymyksiä? Eipä taida olla. Kiitoksia. Tässä sivuttiin aika monta asiaa. Mä otan muutaman asian kanssa esille.
Suomessa oli semmoinen kuin metsämarssi 1.5.–20.6. vuonna 1950. Ja metsämarssin tavoitteena oli yksityismetsien puun tuotannon lisääminen. Ja tämän marssin käynnisti Suomen hallitus, Paasikivi oli mukana siinä presidenttinä, ja siinä oli 480 henkilöä mukana. Ja mikä oli tilanne silloin? Meillä oli puuvarat tuommoinen 1,4 miljardia kuutiota, ja puuston kasvu oli 50 miljoonaa kuutiota. Tänä viimeisemmän VM:n mukaan meillä on puuvarat 2,5 miljardia kuutiota, ja puuston kasvu on 105 miljoonaa kuutiota. Eli kasvu on tuplattu reilusti, puuvarat on melkein tuplattu. Ja nyt EU tekee ennallistamisasetuksen, jossa lähtökohtana on 1950-luku. Eli tämä tarkoittaa, että meillä pitää puolet puustosta poistaa, pellot, turvemaat poistaa. Onko tässä nyt meidän kannalta oikein järkeä? Ja nyt kun muistamme sen, että meidän teollisuuden käyttämästä puuvarastosta tai puumäärästä tulee noin 20–25% turvemailta. Ja nyt vaaditaan lähes kaikki turvemaat ennallistamaan. Se tarkoittaa, että meiltä häipyy 15-20 miljoonaa kuutiota puuvarantoa pois teollisuuden käytöstä. No, mitä me tehdään täällä sitten? En mä tiedä. Niin, ja hiilinielu menee samalla tuota. Ja sitten tämä, että tuota niin, sitten sanotaan, että no, suojellaan valtion metät. Se ei maksa mitään. Pudasjärvellä on yli 50% valtion metää maa-alasta. Kuinka monta torppaa tyhjenee Pudasjärvellä sen vuoksi, kun ei ole yrittäjille ja ihmisille töitä? Onko tämä nyt, kysyn Juhalta tuota, että puhutaan tästä vihreästä siirtymästä, se on ihan hyvä asia ja oikea asia. Ja minä olen itse maanomistaja, jonkunlainen peltoläntti ja mehtäkin on, niin minä olen tehnyt 2000-luvun alussa ensimmäisen suojelun omille tiloilleni. Ja siitä lähtien on näitä tehty, ja se on hyvä tuota, ja kukaan jos suojelee, muu on metsäomistaja. Omaa omaisuutta ja yhteiskunta vielä vähän auttaa. Mutta mihin tämä johtaa meillä, tämä vihreä siirtymä, ja missä laajuudessa sitä pitäisi niin kuin viedä eteenpäin? Ja Juha Johola puhuttiin keskusta järkivihreydestä, eikö näin? Ja onko, kysyn vähän hankalasti, onko tämä provosevasti, onko nyt mitä politiikkaa nyt hallituksessa on haasteltu, niin onko tämä sitten järkivihreä politiikkaa? Ole hyvä. Joo, kiitos. Kyllähän tämä ennallistamisasetus, niin me käytiin ympäristövaliokuntana tutustumassa Hollannissa toukokuussa, niin hollantilaiset komissaarit, hän tässä on nyt pääarkkitehtejä tälle ennallistamisasetukselle, ja se maahan on rakennettu niin kuin meren päälle, ja siellä joskus Eurooppa-neuvostossa kysyvät, että montako mehtää teillä siellä Suomessa on, niin osoittaa sen, että sen niin kuin ymmärryksen siitä, miten me ollaan täällä hoidettu asiat. Siellä oli niin kuin pusikoita, minä näin joitakin siellä, mutta en minä mehtää nähnyt siellä ollenkaan. Ne on Hollannissa pilanneet sen maan niin kuin typpilannoituksessa. Se on niin kuin typpisaastunut se maa sillä tavalla, että se on pääosin rakennuskiellossa siellä. Että niin kyllä tässä nyt meitä ovat opettamassa semmoiset maat, jotka ovat itse
metsänsä hakanneet vähän aikaisemminkin jo kuin se 52 vuosi. Sehän oli ihan mukava vuosi. En ole silloin vielä elänyt, mutta täällä on joitakin, jotka on eläneet olympiavuosia ja muuta semmoista, mutta kyllä se vähän kaukana, jos me sinne ruvetaan ennallistamaan. Tosiaan puolet pitäisi hakata noista metistä, jos oltaisiin niin kuin, otettaisiin se tähtäimeksi. Eli ei siinä, sit se on täysin niin kuin tietämättä tehty se ja ihan puhtaasti ajateltu sitä, niin kuin sitä heidän omaa lähiympäristöänsä. Että kyllä Suomen olisi pitänyt tässä toimia aktiivisemmin. Eihän tämä keskustelu ole nyt tämän syksyn keskustelu, vaan viime keväänähän tämä niin kuin alkoi. Silloin siihen pitää vaikuttaa, siihen pitää hakea kumppanit ja kumppanit löytyy Ruotsi, Tsekki, Itävalta. Niin edespäin, niin yhdessä pitää tehdä niitä hommia, eikä yksitellen. Ei tämä ainakaan ole sitä vihreällä siirtymää, mitä minä vihreä siirtymä on hirveän positiivinen asia. Se tarkoittaa bioenergiaa, se tarkoittaa monenlaisia tuotteita, mitä esimerkiksi Pudasjärvellä tehdään. Tämähän on paras mahdollinen hiilivarasto, tämä hirsitalo ja hirsipuurakentaminen ja niin edespäin. Ja näitä asioita me keskustassa ollaan aina pidetty esillä. Et se vihreys meidän pitää sieltä kaivaa esille. Ei tämä nyt ollenkaan vastaus tuohon sun kysymykseen, mutta jotakin höpötin tässä. Tämä tuli oikein hyvin ja tosiaankin tämä on hirveä mahdollisuus meille tämä vihreä siirtymä, juuri kun se tehdään järkevällä tasolla, järkevällä pohjalla, että sitähän ei ole kysymys, eikä tosiaankin, jos ollaan meidän luonnosta huolestuneita, niin pikkusen kun tuolla luonnossa liikkuja käy vähän sivumalla katsomassa, niin meillähän on hirveät metsähoidon rästit tänä päivänä. Siellä tulee pusikkoa, siellä tulee ryteikköä. Meillä on maaseutu autioitumassa, siellä tulee ennallistumista, vaikka me ennallistettekaan mitään. Että kyllä meillä niinku on tällä saralla paljon tehty ja ihan oikein, mutta tosiaan nyt tuntuu, että ei kohta ilkeä sanoa, että on metsäammattilainen ja metsäomistaja. Niin hyvä joka puolelta. Ei ole hyvä. Ihan vaalikeskusteluja varten tällainen pieni muistelma. Nimittäin kannattaa ottaa huomioon sen, millä tavalla poliitikot käyttäytyy tuolla kentällä. Baden Württembergin maapäivä presidentti 8 miljoonan rikkaan osavaltion presidentti tuli meille vierailulle. Ja hän sanoi, että onko totta, että Suomi tuhoaa metsänsä, koska Suomen vihreät ovat Saksassa levittäneet sitä tietoa, että missään tapauksessa suomalaista paperia ei voi käyttää eikä saa käyttää, koska he tuhoavat metsänsä. Ja minä sitten hoidin asian niin, että saatiin helikopteri, jolla lennettiin Kuusamon osaran aukeitten yli. Ja mahtavat metsät joka puolella oli alla. Ja sen jälkeen, kun laskeuduttiin Kuusamoon, niin siellä hän totesi, että minulla on nyt oikea tieto, jota minä tulen levittämään osavaltiossani niin, että suomalaista paperia tulee erityisesti käyttää. Eli meillä on näitä onnenkantajia tuolta niin kuin kauempaa, joita kannattaa varoa ja oikoa. Se on todella vaara levittää ympäri Eurooppaa tuota samaa viestiä. Asun siinä osara-aukea reunamalla. Joka aamu näen ne osara-aukeat, kun minä menen pihalle tai katon keittiöikkunasta. Voi kyllä näyttää, että mitä on. Tekotunturit oli vielä 60-luvulla. Se oli hyvä laskea mäkeä. Mutta nyt törmää puuhun ja tukkipetäjään. Täällä oli pari kysymystä. Sepolla oli ensin, näistä oli Laurilla. Me mahtaa minun rehtoriääni kuulua. Ja nimet toinen. Joo, entinen tunnettu ranssinalainen poliitikko Eino Tolonen sanoo, kun se meni tuonne piiritoimistoon ja siellä käytiin kaikenlaista jappasuotta naama kulkusuuntaan. Mutta siitä huolimatta minä luulen, että kun te menette tuonne vaalikentille, niin kyllä te joudutte tilille myös tästäkin päättymässä olevasta vaalikaudesta ja muista. Siihenkin pitää niin kuin varautua, että miten siihen vastataan.
Ja sitä sanottiin, kun lähdettiin tuohon, että kun me saatiin niin hyvä hallitusohjelma. Ja sitähän sitä hoittiin silloinkin, kun Rinne nakattiin niin ulos. Ja näinhän siellä on hyviä asioita. Tosin tiedotuksessa on jääty niin kuin jyräalle, että ne ei ole tarpeeksi ihmisten niin kuin tiedossa. Mutta toinen asia on, että hallitusohjelma tuossakin niin se on 5 puolueen. Ja silloin ei riitä pelkästään, että katsotaan sitä omaa, vaan se pitäisi pystyä katsomaan se koko 5 puolueen. Että onko siellä paljon sitten semmoisia asioita, jotka nollaa ne keskustan jutut. Ja on keskustalle hirveän niin kuin huonoja asioita. Ja nythän ne on noussut pintaan, tämä turve ja kaikki muut, jotka osaltaan on ollut sitten viemässä tätä keskustakannatusta alakynteen, kun niistä jouduttiin sitten vastaamaan. Ja vielä, että niin, niin hirveellä kiireellä näitä piti niin kuin saada sitten eteenpäin. Ja nyt sitten joudutaan mahdottomasti katumaan siitä, että kun me ollaan sitä 30 ajettu etujassa, kun muualla maailmassa se on paljon myöhäisempi. Että silloin pitää niin kuin katsoa sitä niin kuin kokonaisuutena. Ja sitten hirveellä innolla puhuttiin uudesta punamullasta, jolla aikoinaan on saatu hirveän paljon hyvää aikaa Suomen niin kuin hyväksi. Mutta ei monta viikkoa puhuttu punamullasta, vaan sen jälkeen ruvettiin puhumaan vihervasemmistosta. Ja siinä hävisi silloin tämä tavallaan keskustan vaikutus. Mutta vielä mitä mä sanon, että aina kun tulee jossakin puulaakissa niin ongelmia, niin silloin tökätään tiedotukseen. Että onko tiedotus kohdallaan ja onko se mennyt niin perille. Ja siinä keskustalla on hirveän iso tehtävä skarpata niin, että meidän ääni kuuluu ja kuuluu niin oikealla tavalla. Se on kova vastus, kun ne on kaikki nuo tiedotusvälineet tahtoo olla niin vastustajien alla ja meillä niin niitä omia juttuja niin ei ole sitten, kun ne tietenkin näkyy Facebookissa jonkun verran, mutta sitten kerran kuussa ilmestyvä Suomenmaa, niin sillä pitäisi sitten vastata. Ja sitten Suomenmaassakin, kun sitä niin lukee suurennuslasin kanssa, niin sillä politiikka on aika vähän, vaan kaiken näköisesti muuta juttuja, tosi hyviä juttuja. Tässä on enemmän niin semmoinen viikko, tai siis kuukausin liite. Mutta näen, että tämän tapaisia ajatuksia on itselle tullut, ja voi juoda, Rinnukin sanoo nyt, että onko nämä ihan filistialaisia ja vääriä. Joo, tämä mikrofonihan on sillä, että lähetys kuuluu tuonne videoiden päähän myös, mutta tähän keskusteluun oikeastaan pyysin jo aikaisemmin sitä, mutta nyt tähän, mitä Seppo sanoi ja tässä eiltä sanottiin, että siis tämä on mielikuvien taistelua tällä hetkellä koko ajan. Siis ei luoda, ei niin kuin puolueita arvoteta tekojen kautta, vaan kuka luo parhaat mielikuvat, mitä tässä haettiin, mitä tuossa tehtiin, ja niissä me hävitään. Meillä on ensinnäkin, mä voin sanoa, että tällä kaudella varmaan yksi Suomen historian yksi, en mä tiedä, se minusta tuntuu, että se on tosi raju se oppositio esimerkiksi, millä tavalla se luo sitä. Ja on tullut niin kuin edellisellä kaudella jo Juha Sipilä pääministerillä silloin, niin tietää kuinka rajusti hyökättiin silloin hallituksen ja myös pääministerin henkilönkin päälle. Eli siis on tullut uusia elementtejä tähän niin kuin suomalaisen politiikan tekemisen rintamaan ja mielikuvia, ja ne on itse asiassa tehdään juuri sen sosiaalisen median lehtien kautta. Siinä on ajoitus tosi tärkeä. Pitäisi olla rohkia luomaan mielikuvia, eikä keskustahan on niinku tekojen puolue ja luotetaan ehkä vähän liikaakin siihen, että mitä on saatu aikaiseksi, mitä on saatu tehtyä ja niitä toistetaan, vaan se pitäisi asiat myydä sopivassa kulmassa oikeassa ajassa. Mutta se vaatii tosi paljon työtä, ja toisaalta siihen vaikuttaa se, että tällä hetkellä, mä äsken Juhalle muistelin sitä semmoista, mikä sen nimi on, se on tämmöinen, siinä on huuma ylhäällä, sitten on apatia, ja eikö pohjalla on apatia, ja sitten on nousu siellä 9:00, ja nyt keskustan viisarit pyörii kyllä siellä apatiassa, ja mä oon sanonut, että jossain kohtaa tuntuu, että onko se viisari irronnut rungostakin jo, mutta se pitää saada siihen runkoon kiinni ja se nousee sinne, mutta että siis se, että ollaan semmoisessa apatia-fiiliksessä, niin siinä hetkessä niin asioiden myyminen, niin kuin, että meidän omatkaan kannattajat niin kuin innostus niistä ajatuksista ja aiheista ja lähtisi niitä, se on tässä ilmaalassa haastavaa, mutta nopeasti vielä siihen ennallistamiseen ja tähän järkivihreyteen, että mä uskon vahvasti edelleen siihen, että
keskustan ratkaisut on järkivihreitä, silloin kun ne tulee keskustasta. Mutta tässä kombinaatiossa, mikä nyt on hallituspöydässä, niin siihen sekoittuu vahvasti sitten semmoisia voimia, että se lähtee liukumaan pois nimenomaan siihen suuntaan, että siihen tulee se semmoinen järki siitä vihreydestä meinaa hävitä, mihin Jormakin viittasi sillä kysymyksellä. Ja se fiilis on itselläkin välillä. Ja se on, muistan, se oli puoluevaltuusto joskus keskustalla, mä twiittasin, että keskustan tehtävä tässä hallituksessa on lyö jarrua tietyllä tavalla tähän ilmastotyön intohimoisuuteen. Ja siitähän tuli Ville Niinistö jopa näinkin pienen kuntapolitiikon silmille siellä Twitterissä ja voimakkaasti. Ja siihen pitää pystyä myös niin kuin siinä kohtaa seisoo jämeränä, että nyt niin kuin, kun se arvostelus on äänekäs se joukko, joka siinä kohtaa... Mua niin kuin syytettiin täysin vastuuttomaksi poliitikoksi, kun mä näin sanon. Mutta mä luulen, että tämä Ukrainan sota, tämä energiatilanne nyt, niin se asettaa uuteen mittasuhteeseen, että tätäkin puhetta, niin kuin, että siis voidaan miettiä, että onko kaikki ilmastotoimet niin kuin ihan välttämättömiä tässä hetkessä ja nyt, vai voidaanko niitä ajatella niin kuin vähän lievempänä. Ehkä se nyt en jatka pitempään. Vau. Wow. Tämä on jännittävä häkkyrä. Kiitoksia. Kaksi asiaa nyt, kun tuli tämä viestintä esille ja sitten tuli nämä puut esille, niin Lauri sanoi, että kun sä oot ollut nuori Pudasjärvellä, niin sua on hirveästi harmittanut, että meillä ei ole jäähallia. Se on harmittanut varmasti montaa muutakin, mutta näillä energiahinnoilla, mitä tällä hetkellä on, niin ihan hyvä, että sitä ei ole nyt, mutta toivottavasti me saadaan se jossain vaiheessa rakennettua. Puhun tässä nyt ihan tällainen Pudasjärven kaupunginvaltuuston puheenjohtajan roolissa. Puhuit myös ennaltaehkäisystä, ennaltaehkäisevän työn tärkeydestä, ja se on semmoinen asia, mikä meillä pitäisi oikeastikin tajuta, että jos me pystytään hoitamaan esimerkiksi meidän lapset ja nuoret niin, että heille ei edes tule niitä ongelmia, tai ne ongelmat pystytään hoitamaan heti, kun ne tulee, niin me säästettäisiin sillä todella pitkä penni. Ja siinä on kyse esimerkiksi siitä, että miten me saadaan tukea lapsiperheille, miten me saadaan tukea mahdollisesti väsyneille vanhemmille, miten me saadaan nuoret juttelemaan niistä asioista ennen kuin tuntuu, että se pää räjähtää. Tästä hirrestä puhuttiin, niin kyllä mä ainakin pudasjärveläisenä hyvin ylpeästi kerron, että olen kotoisin hirsipääkaupungista. Mä olen todella onnellinen siitä, että meidän lapset ja nuoret saa nyt käydä terveissä, hyvissä olosuhteissa koulua. Meillä on Pudasjärvellä hirsinen yhtenäiskoulu. Meillä voi käydä lukion asti hirsisessä koulussa koulua. Meillä on päiväkoti, joka on hirttä. Meillä on nyt hyvä olon keskus. Meillä jopa terveyskeskuksen vuodeosastolla makaavat ihmiset saa maata terveitten hirsiseinien sisässä. Ja se on semmoinen ylpeyden aihe, jota toivon, että näkyy ulospäin, ja toivon, että myös monet muut kunnat ja kaupungit pystyy ottamaan meistä mallia siinä, että miten me voidaan tämmöisillä esimerkiksi rakennusasioilla parantaa ihmisten elämänlaatua. Toinen tämmöinen hyvinvointiin liittyvä teema, josta pitäisi enemmän puhua, on se, että meillä on myös valtavan paljon yksinäisiä ihmisiä. Meillä on myös niitä yksin eläviä ihmisiä, jotka monesti unohtuu keskusteluissa, ja mä toivoisin, että keskusta pystyisi esittämään myös niihin ratkaisuja, että miten me saadaan jokainen ihminen pysymään meidän yhteiskunnassa matkassa, miten me saadaan hyvinvointia myös niille yksin eläville ihmisille. Ja tämä liittyen tähän hirteen, mä halusin vain mainita. Ja toinen asia oli sitten tämä viestintä, keskustan viestintä. Mä tosiaan olen toimittaja ammatiltani, niin mä sillä lailla katson tätä aika ammatillisesta kulmasta myös tätä viestintäasiaa. Ja mua suoraan sanottuna harmittaa hirveästi, että keskusta näyttää tällä hetkellä semmoiselta ei-ei-ei-puolueelta. Ei me tykätä tuosta, mitä te esitätte, eikä tuosta, mitä te esitätte, mutta annetaanko me sitten niitä omia avauksia? Eli mä toivoisin, että keskusta pystyisi tekemään sen sijaan, että me torpataan aina muita, niin pystyttäisiin nostamaan jo ennen sitä se oma vaihtoehto. Se voisi jopa rikkoa uutiskynnyksen. Ja tässä meillä kaikilla keskustalaisilla on myös tekemistä, että me saataisiin tuotua esille niitä hyviä asioita, mitä me ollaan tehty, että me kerrottaisiin niistä somessa, että me kerrottaisiin niistä meidän kavereille, että me tykättäisiin ja jaettaisiin toisten päivityksiä. Keskustalaiset on siinä hirveän laiskoja ja me tiedetään se kaikki. Ja tässä myös kaipaisin meille niin kuin puolueeseen tuonne puoluetoimistolle semmoisia apuja, että meillä pitäisi esimerkiksi kouluttaa, mä en tiedä miten meillä koulutetaan, mutta pitäisi kouluttaa paremmin esimerkiksi meidän avustajia siihen, että miten tehdään kannanotto, joka lyö mediassa läpi. Koska jos kannanotto on A4 pitkä,
alkaa aasta ja loppuu ööhön, ja siinä käyvän viisi asiaa, niin aika harva jaksaa perkata sieltä sen olennaisimman sisustan. Ja mä uskon, että keskusta pystyy viestinnässä myös tulemaan eteenpäin ja ylöspäin, kun me vaan halutaan, mutta se vaatii sitä, että me täällä kentällä jaetaan sitä tietoa, ja se vaatii sitä, että me opetellaan tekemään myös ne kannanotot niin, että ne menee mediassa läpi. Se ei ole nykypäivänä helppoa, se on tosi vaikeaa, ja se on ihan totta, että tässä on niin kuin hyvin paljon ollut muutosta varmasti viimeisen 10 ja viimeisen 20 vuoden aikana, mutta mä kyllä uskon siihen, että me pystytään siihen skarppaamaan ja satsaamaan ja parantamaan, ja siitä on keskustassa puhuttu tosi paljon, ja mä toivon, että me puhutaan siitä myös jatkossa, ja mieluummin kun puhutaan, niin alettaisiin tekemään myös sitä viestintää niin, että se toimii. Kiitos. Kiitos Olka. Tämä on tosiaan harmittaa, että me emme ole saatu se ei-leima, ja se on vaan, se tulee oikealta ja vasemmalta meille päälle, että siinä on meillä tekemistä. Einolla oli puhe. Jaa. Olepa lahja hyvä. Ensin pitäisi päästä eroon siitä, mitäpä se meikäläinen asenne täällä Koillismaalla. Tiedätkö, mitä tarkoitan? Mitäpä se hyvejä? Kyllä se. Eihän minä ole. Kyllä se hyvejä. Joo, olepa Eino, saat sieltä, niin Miki, olepa hyvä. Minä olen käynyt viime aikoina läpi noin 50 vuoden sanomalehtileikkeet, jotka liittyy politiikkaan ja siihen atmosfääriin, jossa olen työskennellyt. Ja kun katsotaan aiempien vuosikymmenien ja vuosien vaaleja, niin siinä Kaleva oli mukana, kirjoitti hyvin paljon, mitä eri puolueet ajattelee, mitä ihmiset ajattelee ja niin edelleen. Oli Pohjolan työ, oli Kansantahto, oli kaikki nämä lehdet. Ja lehdistö toi todella politiikan asiaa ihmisille tiedoksi. Nyt se on luistanut suurin piirtein kokonaan sinne median puolelle. Ja toisaalta tähän on nyt minun mielestäni tullut sellainen läppi, että keskusta ei ole tajunnut, että siellä kentällä pitää olla. Kentällä pitää olla, kertoa ihmisille ja tehdä nimenomaan luettelua ennen vaaleja niistä asioista, joista pitää nyt vaaleissa puhua, jotka ovat kipeitä ihmisille. Ihmiset kaipaa tällä hetkellä ja joka ikäluokasta, aina lapsista vanhuksiin saakka löytyy tällä hetkellä suuria kriisejä, joita joutuu niin kuin tämmöinen vanha mieskin ihmettelemään, että miten niin hyvissä oloissa, missä eletään tällä hetkellä, voi olla noin paha olla. Eli erittäin terävä vaaliohjelma, tarkkaan mietityt toimenpiteet ja niiden markkinointi ja ihmisten tapaaminen. Me ollaan oltu ainakin aiemmin tämmöinen keskusteleva puolue ja kuuleva puolue. Ja minua on kieltämättä vähän keskustassa nyt ja poliitikoissa tullut sellainen tuntuma, että se on aina minä ja minä. Kun mennään esiintymään puolueen puheenjohtajana vaikka, ottamatta kantaa nyt minkä puolueen puheenjohtajana, minä olen sitä mieltä ja minä olen tätä mieltä. Mutta Ani Harva sanoi, että meillä eduskuntaryhmä on tätä mieltä. Ani Harva sanoi, että Suomen kansa on tätä mieltä. Eli tämmöistä yhteisöllisyyden kaikuahan pitää kasvattaa, jos aikoo politiikka menestyä, saada luottamuksen ja hoitaa asioita kunnolla. Oh, veli, ole hyvä. Tuu vaan mikki. No niin, haluanpa tuohon sanoa, kun kuuntelen oikein hyviä ajatuksia täällä tullut ja vähän niin kuin jatkoa tuohon Einon äsken viimeksi pitämään puheenvuoroon, että tuo semmoinen yhteistyökyky, niin se on äärimmäisen tärkeää politiikassa. Ja teille Laurille ja Olkalle sanoisinkin, että siinä teillä on työsarkaa, että noin lähtökohtaisesti hyvinkin eri lailla tai teitä vastaan olevien ihmisten kanssa pitää uskaltaa puhua ja keskustella. Ja miten mä sanoisin, että ei pidä rovosoitua, ettei joudu itse rovosoiduksi, että ei pidä niin kuin loukata sitä vastustajaa, vaan sieltä saattaa tulla ihan lähes samalla lailla ajattelevia ihmisiä. Niin tämä niin kuin haluaisin, koska ei kukaan yksin voi saada ihmetä aikaa, vaan kun sehän saat sille
omalle ajatukselle tukea ja keskustapuolue saa tukea, että saa puettua semmoiseen muotoon ne esitykset, että toiset ymmärtää, niin siitä se tulos lähtee, ei muuta. Juhalla oli sormi pystyssä. Joo, tähän hallitukseen menemiseen ja kyllähän se niin kuin jälkikäteen ajatellen on virhe, että ollaan niin kuin tässä koalitiossa mukana, että keskusta on joutunut sen jälkeen, kun SDP ajautui niin kuin vasemmalle puheenjohtajavaihdoksen myötä. Eihän SDPtä, vasemmistoliittoa ja vihreitä, eihän niitä enää erota toisistaan. No, se on niin kuin vihervasemmistoa kaikki. Ja RKP on täysin hyödytön ollut niin kuin semmoisena ei-sosialistisena kumppanina tuolla hallituksessa. Aivan täysin hyödytön. Että keskusta on ollut yksin. Ja keskusta on ajautunut semmoiseen ei-sosialistisen Suomen virallisen selittäjän rooliin. Ja se on erittäin hankala rooli, niin kuin semmoisia vihervasemmistolaisia mielikuvia selittää toiseksi. Ja se on niin kuin kaukana siitä, mitä meidänkin väki niin kuin kaipasi sitä punamulta aikaa. Ei semmoista ole semmoista aikaa. Ja siinä oli ehkä myöskin sitä, että osa koki niin kuin edellisen hallituskauden niin kuin kokoomusyhteistyön, että siinä leimaannuttiin niin kuin liikaa oikealle. Ja nyt sitten ollaan kokeiltu tätä toista laitaa. Nyt ollaan leimauduttu liikaa sinne vihervasemmistoon. Ja tämä on pikkusen myöskin meillä itsetuntokysymys keskustalaisille, että miksi me ei voi olla ylpeästi keskustalaisia. Se on osoitus siitä, että meitä tarvitaan. Me ollaan tässä keskellä. Me voidaan toimia vasemmiston kanssa, me voidaan toimia oikeiston kanssa. Ja juuri se, että me ollaan yhteistyökykyinen ja pystytään löytymään kompromissit asioihin. Mutta tämä kyllä nyt valuu niin kuin tämän kauden aikana. Tämä oli jotakin muuta kuin mitä keskustakin lähti hakemaan SDPn kanssa yhteistyötä. Onhan tämä ennen kuulumatonta, että pääministeri haukkuu toiseksi suurimman hallituskumppanin päivästä toiseen tuolla julkisuudessa. Että kyllä me niin kuin Petteri Orpon kanssa on monta kertaa kysytty, että esimerkiksi tämä saamelaiskäräjälaki. Että mä kysyin Petteriltä, mitä sä olisit sanonut, jos mä olisin edellisenä iltana tuonut valtioneuvoston listalle semmoisen asian, joka on meillä vielä kesken. Se on vielä neuvottelematta riita-asian. Ja nyt sitten puhutaan, että keskusta rikkoo pelisääntöjä. Kyllä siinä pääministeri rikkoi pelisääntöjä, kun toi se niin kuin avasi tämän pää. Nythän eduskuntaryhmä miettii siellä, että kai mekin voidaan opposition tuella sitten muuttaa asioita, hakee niin kuin eduskunnan enemmistöä päätöksiin. Että tämä on niin kuin ihan käsittämätön tilanne, mihin tässä ollaan niin kuin jouduttu ja ajauduttu. Mutta ehkä se on tämä ei-sosialistisen Suomen virallisen selittäjän asema, joka keskustaa nyt on painanut kaikkein eniten. Ja siitä pitäisi vaan nyt niin kuin pyristellä eroon, että hakea ne asiat, mitkä nyt on ihmisillä pinnalla ja hakea niihin ratkaisut ja näyttää, mistä meidät on tehty. Kun muistelette sinun pääministerikautta ja sitä Terrafame-juttua siellä Kainuussa ja minkälaisia päätöksiä tohit ja rohkenit tehdä, niin onko tullut kukaan kiittämään Kainuulan, että kuinka Terrafamella menee hyvin ja on paljon työpaikkoja? Aluepolitiikasta. Minusta kaikkein tärkeintä aluepolitiikkaa on se, että luodaan työtä maakuntiin. Viime kaudella työllisyysaste parani yli 5% kaikissa maakunnissa, enemmän siis kuin Kehä Kolmosen sisäpuolella se parani maakunnissa. Ja mikä oli sitten lopputulos? Kainuusta yksikään hallituspuolueen, kokoomuksen tai keskustan tai perussuomalaisten kansanedustaja ei uusinut paikkaansa, vaikka sinne valtio investoi toista miljardia euroa ja Kainuun työttömyys puolittui. Mutta eihän sitä
niillä rakennetuilla silloilla tehdä sitä vaalivoittoa, vaan niillä tuolla tulevilla silloilla. Ja tästä kai siinä oli viime vaaleissa varmasti kysymys. Kiitoksia. Ruvetaan tämä tilasta pikkuhiljaa lopettelemaan tuota. Ja nyt tuota niin, jos ajattelee näemme ehokkaiden vaalikampanjaa, tulevaisuutta ja eduskuntavaaleja, niin eikö sillä ollut kolmas osa ei kantansa ilmasseita gallupeissa, ainakin kolmas osa. Ja tuota, niin siellä on kenttää meillä ja sitten tämä, että meillä on vanhempaa väestöä paljon, jotka käy varmasti äänestämässä, mutta ne vaan pitää saada liikkeelle ja ne on kepulaisia. Että tuota, niin jalkatyötä ja uskova meille tuota, niin ehokkaille ja meille kaikille keskustalaisille, että kyllä me tästä noustaan ja me varmaan noustaan tästä. Mä uskon ainakin itse henkilökohtaisesti. Oli oikein mukava tilaisuus tuota, ja mukava, että olitte läsnä ja näille meidän vieraille erityiskiitos, että tulitte Pudasjärvelle, tai ei, nohan se varmaan onkin Pudasjärvelle. Mutta tuota, hyvä tilaisuus ja tästä on hyvä lähteä. Oliko Olkalla ja Laurilla vielä? Ei niin, meillähän on vielä arvonnakin tekemättä ja tuota, siellä on vielä varmaan joku arpa myymättä ja hedelmä, korja siellä oli ja mitä siellä oli ja oliko Olkalla vielä mainostaukoa? Ole hyvä. Kiitos. Tervetuloa mainostauolle. Mehän tehdään Laurin kanssa tätä vaalityötä ja vaalit ei ole ilmaisia, niin kuin varmasti me kaikki hyvin tiedetään. Ja sen takia meillä on tuolla maamainiot arpajaiset, mihin voi vielä osallistua. Siellä on tuommoinen ihana joulupaketti arvonnassa penkillä nähtävillä, tai siis tuolilla. Ja arpajaisiin voi osallistua. Lisäksi sitten, jos haluaa tukia minun vaalityötä, niin tuolla on olemassa pohjois-pohjanmaalaista käsityötä. Siellä on 100% villapipoa porosarvinapilla ja korvakoruja ja kaulakoruja. Ja tuota, suosittelen teille kaikille shoppailua, vähintäänkin arpojen shoppailua. Kiitos. On laskumahdollisuuskin on. No niin, vielä tosiaankin pääsee jonkun arvan ostamaan tuota ja tuota niin. Sitten suoritamme viralliset arpajaiset.